Keskiviikko 24. elokuuta oli aika mielenkiintoinen päivä. Näin jälkikäteen kun katsoo taaksepäin, niin mä en voi enää edes uskoa, että miten mä epäröin lähes 3 päivän ajan, että meinkö mä edes tonne vai enkö. No, yleensä se kyllä menee silleen, että kun tilaisuutta tarjotaan ja sitä ei ota, niin sit jäisi jälkikäteen kaduttaa jotain, mutta no, eipä tarvi huolehtia siitä. Joten mistä mä siis todellakin puhun on varmasti kaikille jo ihan ilmiselvää, mutta kerrataan sitten vielä. Elikkä, olin EA:n virallisessa Suomen lehdistötilaisuudessa NHL 17 suhteen. Varmaankin sen koko tilaisuuden tuntemattomimpana henkilönä, tai no siis niin, jos ei lasketa ketään pressin edustajia. Koska en mäkään ole pressiä, mutta silti mä tein yli tunnin haastatteluja tässä. Okei, näin ihan tähän heti alkuun. Mä olin siellä 5,5 tuntia siinä mestassa, jotenka tästä nyt vaan tälleen näin, kun mulla on 100 minuutin edestä videomateriaalia käytössä. Mä nyt oon kuitenkin klippinyt sieltä vaikka mitään pois tässä näin, mutta kuitenkin, niin siis on niin paljon kamaa, on niin paljon kerrottavaa, jos mä vaan muistasin kaiken, että tästä ei varmaan mitenkään muuten saa semmoista järkevän olosta pakettia tästä videosta kasaan, kuin että etenemällä kronologisesti alusta alkaen. Mut pähkinänkuoressa, mitä tässä videossa siis tulee tapahtumaan, on se, että mä puhun tässä näin sitä tapahtumasta näin niinku jälkiviisaana ikään kuin, samalla näyttäen niinku paloittain pätkiä siitä, mitä varsinaisesti paikalla tapahtui, siitä, miten mistä mulla on kamaa tallennettuna, joko valokuvina tai sitten videokuvana. Ja itse sisällön puitteissa, niin täällä on ihan kaiken näköistä. Ensinnäkin informaatiota. Sitä löytyy aika paljon. Ihan sama, oliko sitten suoraan tuosta NRistä tai sitten ihan vaan muuten siitä, mistä mä kuulin juttua tuolla. Jos niitä ei ole tähän mennessä vielä julkistettu EA:n toimesta virallisesti, niin myöskin nämä Hutin sankarit tuun selittelemään tässä, mutta se löytyy sieltä videon seasta, joten joudutte tekemään vähän töitä sen tiedon eteen vielä tässä vaiheessa. Mut jos ne on julkaistu tässä vaiheessa, kun video tulee ulos, niin ei voi sit mitään. Ihan sama mulle. Videolla vierailee paljon porukkaa. Ensinnäkin to tietysti ne, keiden kanssa tuli varmaan eniten vietettyä aikaa siellä, eli näiden pelien tuottajien kanssa. Rämmeri, sitten Clement Kwong ja sitten tämä kolmas ääjä, jonka nimeä mä en valitettavasti vieläkään tiedä. Niiden kanssa tuli höpistyä siis ihan tolkuttoman paljon. Videolla myös yhteiskuva ja keskustelua Tökkiho89 kanssa. Ensimmäistä kertaa miittailemassa vähän Kihon kanssa tässä. Sekä myös nopee esiintyminen Hansu Linholta. Joten lähdetään tarinoimaan tästä tilaisuudesta nyt sitten. Tänään täällä 24. elokuuta EA, Suomen EA täällä. Mulla olisi ollut siis keskiviikkona ihan normi lukiopäivä, mutta kun sattumoisin, kun kyseessä on nyt abivuosi, niin sille ei oikeastaan mitään väliä, että ootko sä paikalla vai etkö sä oo siellä. Siis ne on paikalla, jotka haluaa olla siellä ja haluaa jotain hyviä tuloksia sitten myöhemmin kirjoituksista tai vastaavaa. Ei sitä mitään merkintöjä tule. Miksi tulis? Mä oon täysikäinen. Omaa opiskelua se vaan haittaa, mutta kyllä mä nyt uskon, että tää tilaisuus meni vähän kouluhommien edelle. Joten alun perin, kun mä lähdin sinne paikan päälle tulemaan bussilla, siis tietysti en halunnut tulla millään kulkuneuvolla, kun haluan ottaa mitään isoja kamoja mukaan, niin kuin kypärää tai muuta vastaavaa. Kyllä on ollut aikamoinen matka tähän mennessä. Tässä on vasta niin kuin 1,5 tuntia virallista aikaa ollut, mutta tultiin molemmat tänne etukäteen aika reilusti. Niin lähden tulee bussilla ja hän tulee aika paljon etuajassa, koska mä en tiennyt, että missä se paikka on niin kuin täsmälleen, kun mä en siellä ikinä käynyt. Mä en nähnyt semmoista, joten mä varasin aikaa sitä etsimistä varten sitten, jos sattuisin eksymään. Oli se ihan mahdollista. Mitäs Kiho oot mieltä, että millainen tää nyt on ollut yleinen fiilis tähän mennessä tässä? Siis onhan tää ollut siitä alkujännityksestä pääsi yli. Kyllähän tää ihan hieno tapahtuma ja mahdollisuus on, että pääsee vähän haistelemaan sen maailman tuulia. Vois kertoa, että keitä kaikkia täällä on esimerkiksi paikalla. Vastapäisessä pöydässä tehdään kunnolla maaleja tällä hetkellä. Kihokin tässä pelaa ihan, joo, on pelissä tällä hetkellä. Tai siis mä ohjaan näitä pelaajia. Voi oikein puhua pelaamisen. EA:lta tänne on tullut 3 tuottajaa. Kolmas reikä nimeä en kyllä muista, mutta oli. Joku kevekiläinen se oli. Joo, kuulemme joku Montreal-fani. Joo. Ei tarvi muuta. Joo. Sitten oli se EA Nordic. Joo, niin se heppu, joo. Se, joka vähän huomasi, että se nyt ei ollut ihan native speaker englannin kanssa. Muuten niin yllättävän lyhyt tuo vieraslista oli, että ihan yksityiskutsullahan tänne loppujen lopuksi tultiin. Että täällä on esimerkiksi, mitä tuolta katoin, niin tietysti kaikki perusmediat oli kutsuttu. Mun vastapäätä noin 2-3 metriä eteenpäin seisoo Esko Seppänen.
ja sitten esimerkiksi Hansulinho oli myös kutsuttu tänne, mutta näikö sä sitä yhtään? Ei tainnut. Me ollaan täällä ja vois kertoa vähän, että mitä tässä on oikein ylipäätään sitä, että tuli tänne. Että... Joten mä hyppäsin bussista ulos, joskus olisiko ollut varttia yli 11. Ja lähdin siitä rautatieasemalta kävelee sitten. No, sinne missä se piti olla, ja paikka löytyi loppujen lopuksi aika hyvin sieltä. Toimistorakennus, toinen kerros. Että sillä ovella oli esimerkiksi semmoinen, piti oikein painaa nappula, että pääsee sisään, kun tää on tietysti toimistorakennusovet lukittuna tällä. Se oli hieno kyllä. Piti oikein miettiä sinne, pitäisikö nyt oikein puhua sinne jotain, kun siinä oli ihan hiljaa. Ei tarvinnut onneksi, kun sieltä tuli 5 minuutin päästä, että oven pitäisi nyt olla auki, ja sit vaan sisään ja katsoo vähän, niin... Kaikki seinät on semmoista kirkkaan valkoista, semmoinen muu hissi siinä ja sillä ylös tänne näin. Ja... Siitä hissillä ylös ja sitten kun pääsi sinne toiseen kerrokseen, niin siellähän olikin sitten jo ovet auki. Hyvää päivää. Päivää. Tuliko tämmöisen hänärikkaan? Kyllä, itse asiassa. Sattuuko olemaan vähän liian kietuajassa tai... No ei se haittaa, että meidän julista lähti kävelemään. Kyllä sä voit tulla ihan niin sisälle, en tiedä, catering on tullut, mutta josta pääset kyllä vaikka pelaamaan. No ihu. Vaikka kello oli vasta 11.20. Sanoin, että tarkoitus alkaa kello 12. Mä olin ensimmäinen vieras siellä paikalla. Esimerkiksi suuri osa pressistä niin tuli just paikalle silloin tasan 12 tai ehkä pikkasen myöhässäkin. Mutta heti kun siitä kun tuli ovesta sisään, niin kyllä annettiin semmoset informaatiot, ettei tarvinnut miettiä yhtään, että missä mennään tai jotain. Että... Tässä nyt ei voi kuitenkaan näyttää, että niin kauhean vapaasti, että millainen tämä paikka on itsessään. Että ehkä tuota jotain valokuvia voisi ottaa, koska täällä on näitä kuvausrajoituksia, että ei saa suoraan ottaa kuvaa niin valokuvia kuin sitten taas videokuvaa tuosta pelihuudosta. Mutta tosin olisi voinut kuvata Capture-karteilla ja tämmöisillä muilla itse tuota peliä, mutta ei nyt sattunut mukaan, koska ei me tiedetty siitä. Olisi voinut kyllä vähän siinä sähköpostissa kyllä yhteyshenkilö Minna, kun se nyt oli, niin infota siitä sitten. Minna-niminen yhteyshenkilö selitti kaiken aika perinpohjin, ja sitten siitä olikin helppo lampsia suoraan tuonne neuvotteluhuoneeseen, missä mä pääsin hölöttää tuottajien kanssa, eli Rämmeri ja kumppanit, 40 minuuttia ihan niin kuin lisäaikaa. Missä juttuun pääseminen Rämmeri ja kumppaneiden kanssa oli kyllä siis... Ihan sanalla sanoen yllättävän helppoa. Siis mä sanon, ne jätkät oikeesti, mä vaan istuin siihen ja aloin pelaa jotain. Ne kyseli mut ihan tämmösiä peruskysymyksiä, että miten sä nyt pelaat NRiä tai jotain. Sitten noin 2 minuuttia myöhemmin olin hutissa avaamassa ensimmäistä pakettia. Sieltä tuli semmoinen herra kuin Sergei Bobrovski, painan oikeaa tattia. Sieltä ponnahtaa ne statsit esiin. Ja sitten se tuottaja, jonka nimeä mä en muista, kysyy, että oh, you're looking deep into the stats. Sitten jonkun sopivan jatkokysymyksen seurauksena sieltä Kwongilta, mitä mä en nyt enää muista, niin... Pääsin ilmiantamaan itseni sen pohjalta, että tiedän kaikkien niiden alakategorioiden kertoimet, että siitähän se homma sitten lähti luisumaan. Ja jo ennen kello 12 mä olin jo ehtinyt käytännössä höpöttää niiden jätkien kanssa kaiken, mitä mä olin niin kuin alun perin kaavailu niiden kanssa höpötettäväksi, mutta sattumalta mulla ei siinä vielä ollut mitään äänityslaitteita tai tätä kameraa päällä, niin se jäi nyt sitten näkemättä, koska se oli varmaan oikeastaan se paras vaihe. Siinä heti alussa. 30 minuuttia ne sinä ihmetteli, että miten tavallinen pelin pelaaja voi tietää noin paljon tämän pelin statseista. Kuitenkin huomasi, kun siinä kello 11.45 noin about alkoi tulla pikkuhiljaa niitä vieraitakin sisään. Ja ensimmäisten joukossa Tökiho 89. Mä jatkoin vielä vähän aikaa höpöttelyä Rämmeri ja kumppaneiden kanssa, mutta sit kello alkoi lähestyä tasaa ja ne päätti lähteä syömään, niin mäkin lähdin sitten saman tien sieltä neukkarista pois. Ja sitten olikin Kihon kanssa käsipäivää ja höpötettiin siinä 2 minuuttia ja sitten mentiin syömään. Ruokatarjoilut nyt ainakin, niin nehän oli mielenkiintoisia, että limua sai ottaa jääkaapista, jos vaan halus. Kakku oli hyvä. Kakku oli hyvä, kyllä joo. Se, siinä oli jotain muutakin ruokaa, mutta me ei... Tai no mä en ainakaan sitä... Näytti epäilyttävältä. Joo, se näytti vähän epäilyttävältä, että... Ehkä se on jotain tämmöstä... Tai suoraan meksikolaista. Joo. Ainakin vähän sen näköistä. Sitten vähän juteltiin noitten muiden kanssa, jotka oli siinä pöydässä meidän kanssa, keitä ne on, että ne on jotain myös juttuja tekijöitä tullut tänne myöskin kutsulla. Ja se ruoka on kyllä kauan kestänyt, se kyllä täytyy sanoa, mutta no niin. No niin, ne kyllä ainoat ruuat, mitä siellä tarjottiin, että no limuahan sai ottaa jääkaapista, mutta... Kyllä kun lähti sieltä, niin oli kyllä vatta aika tyhjänä. Se noterattiin vasta ihan sitten siinä lopussa, kun kaikki oli, paitsi minä ja
Hansulinhoni oli lähtenyt sieltä, niin se Minna huuteli sieltä jollekin, että sitä kakkua olisi kyllä saanut olla enemmän. Että... Sitten about kello 12, niin kuin oli suunniteltua, niin onko tämä se neuvotteluhuone vai onko se joku muu? Joo, tämä on se neuvotteluhuone, missä me ollaan. Täällä on oikeasti, ei täällä ole ehkä joku kymmenkunta penkkejä. Ja täällä me kaikki istuttiin ja kuunneltiin kuin rämmeri ja sitten nämä pari muuta jätkää. Oikeastaan rämmeri vaan Kwongi puhuu siinä, mutta Heni veti tunnin ajan sitä showta siinä. Vaikka ne sanoi siinä alussa, että 10-12 minuuttia, ja sitten ne höpötti sen just about 58 minuuttia ja 40 sekuntia. Ekaksi oli joku about 35-40 minuuttia semmoista, että ne veti ihan dia-esitystä tossa noin. Ja... Eli meille niinku ihan perusjutut, että ne mitä tässä nyt on markkinoitukin pitkin tätä kesää. Joo, ei oikeastaan varsinkaan meille, mitä nyt seurataan muutenkin tätä hommaa, niin ei siinä tullut oikein mitään. Sitten Rämmeri alkoi näyttää noita areenamuokkaustoimintoja ja sitten Kwongi näytti meille ton Draft Championsin. Ja kun ne oli sanonut ne hommat Vex, niin minäpä sotin sitten kamat esille siellä ja aloin nauhoittaa sitten niitä päivän tapahtumia ihan reaaliajassa, että voisi lähteä nyt live-kuvasta liikkeelle. Että miten se Draft Championskin toimii. Kiokin veti just äsken draftin tässä näin. Sieltä tuli aika hullua kamaa itse asiassa. Brett Hall ja Gary Curry. Kyllä. Sieltä tuli legendoja huolella. Niin, Borkki oli tarjolla, ei kelvan. Siinä oli vielä semmoinen erikoisrajoitus, että sitä ei saanut. Ei saa vielä kuvata, mutta sen verran varmaan voi kertoa, että on, jos vertaa FIFAn draftiin, niin on monipuolisempi, koska tässä on ne teemoja. Nämä on teemotettu. Oh yes! Tässä on vielä alustavasti about puolitoista tuntia. Mulla oli spot-juttu varattuna Rämmerin kanssa about tunnin päästä. Sitä ennen vaan hengaillaan täällä ja pelaillaan kaikki puolet. Että... Olisitte uskonut vielä, että hengaillaan EA Studio? En kyllä olisi ihan uskonut, että tuli aika nopeasti, että ei nyt tapaa edes viikko sitten olisi miettinyt. Torstaina. Niin, torstaina tuli sähköpostia ja täällä ollaan. Päättä! Ui! No niin. Se on se, jos menee sinisen viivan yli, menee. Taisi olla, no eka maali tossa pelissä, mutta... Eka maali, joo. Kyllä. Kokonaista neljäs maali tänä. Se on varmaan itse asiassa... Se on keskiarvo on parempi meidän. On se. Se on tässä paikassa kyllä itse asiassa aika kova tulos tässä vaiheessa. Mä en tiedä yhtään, että tää pystyy tekemään, mitä pitää olla. Mm. Kyllä tää oli hyvä juttu, että aika nopeasti kuitenkin selkeni tää systeemi joo, täällä. Joo, niin pidetään huoli kuitenkin. Mm. Kyllä mä niin kysyin tossa vähän, kun tää sanoi, että sovellaan. Tuli kyllä sen verran yllättäen tää hommia. Mm. Miten noin pihat menee? Onks tää tuota hei? Sitten pikaisesti tuo yhden pikku juttu tuokion jälkeen, niin mä päätin sitten alkaa itse vähän metsästämään erilaisia tietoja tästä hutista. Eikä kaiken kaikkiaan, vaikka mä nyt en voikaan kuvata nyt sitten tällä kertaa tätä hoitoa, niin kyllä mä nyt voin kertoilla täältä kaikennäköisiä juttuja, että... Mistä mä tulen tänne ylipäätään tietoa hakemaan. Pääosa näistä jutuista tulee sitten itsessään varmaan ilmi sen tuottajahaastattelun yhteydessä, mutta voin nyt kertoa näitä, mitä mä itse löysin täältä. Tämä on myöskin eriskummallinen kokemus mulle, kun mä joudun vetämään tällä Xboxin ohjaimella. Meni ekaksi huttiin ja tästä näin, niin pisti aloituspaketit auki ja täältä nyt ei juuri mitään tullut. Loppujen lopuksi mä en siellä ehtinyt kuitenkaan kauaa pyöriä kunnes. Voin raportoida, että NRJ Suomen mestari on saapunut taloon ja hän on tuossa 2 metrin päässä. Heti tuli sellainen jännittävä fiilis. Niin, elikkä se yksi pääjutus, mitä mun piti täällä nyt täällä hutissa tehdä, on exploitata kaikki informaatio varsinkin noihin HUT-sankareihin liittyen, mitä nyt varmaankin EA tulisi jossain vaiheessa infoamaan, mutta miten jos mä infoin vähän nopeammin. Joten tässä vaiheessa, kun mä vielä teen tätä videota, niin sehän on niin sanotusti salaista tietoa, että heti kun tuli Twitterissä ilmi, että mä tiedän sen noi sankarit, niin sieltä tulee joltain EA-työntekijöiltä, entiseltä tubettajalta Clappertonilta tulee yksityisviestiä, että mitä jos me pidettäisiin sankarit nyt ihan hetki vielä kaikille salaisuutena. Ja oikeastaan mitä mä laitoin siihen, niin oli se, että hei, mä olin lehdistötilaisuudessa. Siellä ei annettu mitään muita rajoitteita kuin se, että ei saanut kuvata niinku peliruutua. Mä höpöttelin sankareista tuottajien kanssa vaikka kuinka paljon nimistä. Mainittiin nimiä vaikka miten, siis aika monta nimeä tuli esille jo ihan niinku näitten virallisten
no ei tässä nyt ollut mitään virallista, mutta kuitenkin niin kuin haastattelu-spottien yhteydessä, mitä mä oikein kuvasinkin tässä, niin en mä kyllä oikein usko, että tässä on niin kuin mitään tehtävissä. Vois kuunnella vielä, että mitä se EA Nordicin viestintäpäällikkö Christopher Ring oikein sanokaan siinä ennen sitä presentaatiota. There's no embargo for anything that that you're going to see today. So if you want to write an article or do capture, that's fine. You can just publish it whenever. Niinpä. Joten antaa video jatkuu. Kato! Wow! Anaheimilla on Jean-Sébastien Giger. Oi vitsi. Kato salvattiin. Kato, jos tää näkyy oikein. Se sekos. Mä voin sanoa näistä ominaisuuksista, mitä näillä sankareilla on tässä, niin ne on ihan alkutekijöissä. Niille nää ei kyllä todellakaan ole lopullisia tässä vaiheessa. Nää on niinku otettu suoraan suunnilleen viimeisimmistä NR:istä, mistä ne oli. Arizonalla on Keith Kachuk. Mä olin tehnyt sen legendana aikaisemmin. Voitte käydä katsoa Jenkkilegenä videosta tässä Bostonilla. Ja siellä on Johnny Busick. Oho, otettu vähän pitemmän ajan takaa joku jätkä. Täällä on kyllä, aha. Täällä ei ole tehty mitään. Elikkä niillä sankareilla, mitkä tehtiin niinku ihan kokonaan uudestaan. Et ne ei ollut missään vanhassa NR:ssä, kun ne oli niin vanhoja pelaajia tai jotain. No oikeastaan kaikki, jotka lopetti ennen vuotta 2004, niin niillä oli kaikilla kaikki statsit 66. Elikkä mitään ei ollut tehty vielä. Tää on jostain 65. Tää jatkaa. Aika huikea. On. Toi sattuu kyllä nyt oikein. Siinä on siistiä, että ottaa oikeesti vanhoja ihmisiä. Joo. Oikeesti. Ehti nyt joku Jari Kurria nähdä. Tiukkaa vähän. Tiukkaa vaan. Ei vaan suostu. Mut kun silleen, että ottaa se just 2000-luvulta, niin se tuntui jo vähän laiskalta, että kuitenkin niin vertaan siihen, että kun Jyysi kuitenkin, niin se ei ole aikaisemmin ollut missään. Ja tulee mullekin nyt ekaa kertaa kunnolla tutkittua se äijä tämän johdosta. Lalalalalala. Just näin. Buffalolla on Pat LaFontaine. Tässä myös näkee, että menikö jotain veikkauksia oikein myöskin jossain näissä. Näissä. Kälkärillä on Mike Vernon, maalivahti. Okei. Okay. Täällä on kaikki statsit 66, niin tässä statsit on ne samat, mitä oli siinä bannerissa, mikä julkaistiin Twitterissä jo niin kuin ikuisuuksia sitten. Carolinalla Rod Brind'Amour. Wow! Kyllä. Mä katsoin tätä Chicago jo aikaisemmin. Tässä on ekaa kertaa pääsen näkemään tämän Roenickin tästä. Joo, mä pääsin myös katsoa ton Jeremy Roenickin statsit ekaa kertaa niin kuin in-game statsina sitten legendana joku NHL 14. Myöskin, ja muistan myös, mitä mä näin siellä, että siellä oli esim. Kädet 93, 92, 92, 93, nopeus 91, aloitukset 79. Eli aloitukset oli samat kuin NHL 12. Tiesin se. Joka tapauksessa Chicagon sankari oli Tony Amonte. Tony Amonte on myös nähty mun siinä Jenkkilegenda-videossa. Coloradolla on Adam Foote. Pakki. Ja jees, vähemmän pakkeja tullut tähän mennessä kuitenkin. Valtaosa on ollut hyökkäjä. Tai no maalivahteekin yllättävän paljon. Ja sit huomaa kyllä, että Kolumbukselle ei ollut paljon edes valinnanvaraa. Joku Rostislav Klestman. No niin, ei ollut kyllä oikeesti siis mitään. Rostislav Klestman, kuka haluaa tehdä Kolumbuksen setin? Rämmeri käveli just ohi tuossa. Entäs Dallas? Dallasilla on Martti Turko. Taas maalivahti. Detroitilla. No se oli se Brendan Shanahan. Me tiedettiin se aika lailla etukäteen siitä trailerista. Se nyt oli aika odotettavissa. Edmonton. Ketäs nyt on kaavailu Edmontonille? No, Ryan Smithin. Aika selvä itsestään, että ei ne voi mitään hullua legendaa. Se oli tyhjä kaavailu, kun ei tää jengi nyt on niin loppujen lopuksi. No, täällä joku McDavid kuitenkin. Ei sinne mitään ihme Gretzkiä voinut laittaa. Florida, uudet logot kaikki ne päivineen. Tässäkin voisi kyllä olettaa, että tää nyt ei varmaan kauhean hyvä oo. Ja se on Scott Mellanby. Okei, okay. Aika lailla vastasi odotuksiin. Kyllä. No niin. Ei mitenkään. Losilla on. No se oli se Rob Lake, me tiedettiin se etukäteen kanssa. Minna se tavalla Andrew Brunette. Selvä. Sekin oli aika itsestäänselvyys. Jos tää niinku tarkoituksena on näissä sankareissa olla niinku semmosia fanien suosikkipelaajia, niin kyllä nyt Brunette vastaa semmoista aika lailla. No, täällä on Radulov Hutissa. Jos mä johon 2-1, ei voi nousta 3-2. 85, 85, 85, 75, 82. Ei kyllä oikein. Täältä löytyy Montrealista. Nyt en kyllä tiedä etunimeä, kuka tää on. Mueller, Kirk Mueller. Joo, meillä se oli se 80-90-luvut taas. Ei ole muita semmosia kunnon old-timereita tullut tähän mennessä vastaan kuin Busick tähän mennessä, että se ehkä lievä pettymys.
Täällä on Steve Sullivan. Okei, aika selkeä loppujen lopuksi. Siinä ei kumpikaan voi pelata Torontolla, kun tietää, että tulee lunta niin paljon. Mitä haluatko tulla pelaamaan? Mä varmaan pelannut tuolla. Okei, joo. Ai mitä? Haluatko antaa pienen spotin YouTubeen? No niin, mitä sä pitäis sanoa? Ei silleen mitään, että sut kutsuttiin tänne. Tietysti taustoista johtuen. Ja et kuitenkaan ihan kai niinku ajoissa ehtinyt tänne. Oliko se tietosta tai ihan tarkoituksella? Ah, joo. Tietysti, mutta sitten kuitenkin pääsit tänne loppujen lopuksi tulemaan. Joo, mä tiedän, että tässä Feet Hansulin pätkässä näkyy päävalikon screenia tuolla taustalla, mutta olisi voinut olla pahempaakin rikettä tässä, kun Kiho pelasi just Draft Champions, ja siinä sitä just nimenomaan ei saanut missään tapauksessa kuvata. Niin... No, mitäs mieltä ylipäätänsä tästä tapahtumasta ensinnäkin? Oliko sä ollut täällä aikaisemmin? Tai vastaavaa viime vuonna esimerkiksi? Viime vuonna oli tämmönen samanlainen. Ja nyt tänä vuonna, niin onko tämä mitenkään erilainen suhteessa siihen esimerkiksi? No eipä oikeasti. Niin, eri paikka vaan. Tässä pelissä on hyvät ruokatarjoilut ja paljon konsoleita, millä pelataan. Sitten mieltä itsessään, sä varmaan pelasit betaa myös. Ja nyt oot täällä, niin mitä sä huomasit, että mikä on se olennaisin juttu, mikä tulee omaan suhteessa 16-17? Jos ette saanut selvää, niin siis sanoi herra siinä, että kiekko ei pysy niin hyvin lavassa enää. Kyllä jopa kyllä silmässä. Se otti äsken poppareilta. Mut kuitenkin ylipäätään tykkäät ja sitten oot päässyt kiinni sinne petassa kuitenkin. Joo, oli Leaf Rock. Oli ihan nyt oikeesti pistä mulle kaikki rakaa enemmän pelattiin. Joo. Se on kyllä. Niin kuin EAS-välät etenkin. Se on sama juttu. Sori, se on tämmöstä. Olis pitänyt repiä vähän enemmän kysymyksiä itsestä irti, mutta mä nyt en oo mikään ammattireportteri, niin ei vaan lähtenyt. Jatkuen tästä Nashvillen Steve Sullivanista, joka tuli tänne sankariksi, niin... No joo, tulee olla nopea, mut pieni. New Jerseyllä on... Ken Danico, okei. Taas pakki. Tosin Danico kuitenkin loppujen lopuksi aika peruspakki. Ei tehnyt kyllä kauheasti pisteitä uralla, että mitenköhän ne kaavailee noin statsit kaikki ne päin. New York Islandersilla on sankarina Bob Nystrom. Bob Nystrom, eli Erik Nystromin faija, joka pelaa nykyään NHL:ssä. Bob Nystrom ratkaisi 1980 sen Stanley Cupin New York Islandersilla, mistä alkoi se dynastia. Siitä varmaan tunnette sen. New York Rangersilla on Adam Graves, aika oletettu, no en tiedä. Yksi kestävimmistä pelaajista. Ei nää kyllä mitään tähtipelaajia suurimmaksuksessa oo, että ehkä se Shanahan nyt varsinkin, mutta aika lähellä. Se olisi kyllä mun mielestä kannattanut olla Alfredson. Mieluummin mä nytten kaikki Carlsonit sun muut vaihtasin Alfredsonin kuin Wade Redden, eli Redden on täällä ottamasta. Mä tein Reddenin tossa Kanadan legendavideossa, sieltä omaa mielipiteeni katsoa siihen. Se on ihan hyvä. Onko niin, että Alfredson tulee myöhemmin mukaan, koska se sanoi se kaveri tossa äsken, että yksi kerrallaan joutuu aina tekemään sopparit noiden kanssa. No niin. Varmaan kyllä varmaan odotettavissa lähitulevaisuudessa. Kyllä nytkin tosta katsotaan Anaheimia, joka varsinkin selännettä on ollut sitten. Kyllä jossain vaiheessa tulee. Ne on kuitenkin, vaikka lisensointi on vaikeita, niin kuitenkin niin kuin tiettyjen pelaajien markkinointipelissä on paljon helppoa. Selänne on semmoinen, että mitä yleisesti ihan NHL-arvostaa ja suomalaiset niin katsoo silleen, että kyllä se on aika hyvä markkinointivaltti. Ja Filillä on Ron Hextall. On guuni. Varmaan... Olisi voinut olla enforcer. Probably most aggressive goalie in the game. Pittsburgh, mitäköhän täältä tulee? Mikä veikkaamista oikein? Larry Murphy. Aika hyvä. Itse asiassa tää on nyt kyllä mun mielestä varmaan paras pakki näistä sankarikohteista tähän mennessä. Se löytyy myös tuossa mun kanan legendavideosta kanssa. St. Louis. Okei, okay, no. Sinne meni Murphy. McInnis on nyt paras pakki. Alan McInnis, varmaan joku. Lämärivoima tulee olemaan tässä aika kova. Loistavaa. No niin, onnellisen tää joillain tiimiin. Joo. Hyvin eri tasoisia jätkiä täällä on sankareina. Nyt en tiedä etunimeä. Doug Wilson. Joo. Tää on 89-luvun taas. Herätoutumista tuntuu pelaaja. Ja Tampalon Dave Andrade. No tää oli kyllä... Sanoisin, että tää oli aika itsestäänselvyys loppujen lopuksi. Torontolla on 3 legendaa, joo. No. Tässä näkyy just tämän markkinoinnin, että Toronto kannattaa olla legendoja, koska Toronto... No siellä oli se Sittler, no me tiedettiin, että se oli se Sittler, se oli nähty sen trailerissa jo.
Ja Vancouverilla sitten on taas se Trevor Linden, ja sekin me tiedettiin jo, eikö niin? Tää näyttää hyvin tutulta, kyllä. Enää kaksi jäljellä, Winnipeg, Washington. Onkohan tää nyt? Selän. Oisko? Selän. Mut mitä jos ne ottaa sen niinku, että Winnipeg oli ottamatta? Ai. Ei ne voi. Niin se on muuten. Ei ollut. Se oli Dale Havertzak. Se on vähän niin kuin isäntänä tossa. Ai. Kyllä. Ai, sieltä no. Tuli lyijy. Elikkä Dale Havertzak on tota Winnipegillä. Aika tähtipelaaja. Kyllä ehkä vaihtaisin viilejä siihen. Voisi olla ihan optimia. Ja siis Washingtonilla oli Olaf Göltzik, se me tiedettiin kanssa etukäteen. Siinä oli sankarit. Okei. Okay. No siellä on kyllä jotain hullua tähtipelaajia. Niinku just joku Alan McKinnis ja Brendan Shanahan. No kyllä aika kovia. Mut sit joku Rostislav Kreslo siis. Ei. Ei näin. Ei ollut vapaisagenteissa ketään. Vapaisagenteissa niissä Kwongi-tuottaja sanoi, että ne ottaa ne pois oikeeseen peliin vapaita. Mitä? Häh? Tosielämässä edes tulee okay. Mennä niin, että ne okay. Ottaa niin pahasti. Gary Mann, kaikki melkein statsit 99. Joo, eli tässäkin Games-konversiossa näkyy ne vapaa-taketit siellä, ja sitten siellä oli joku 98 kokonaisuus Gary Mann, millä oli statsit 99999999. Kiintoisaa, luulen, että ei tule ole saatavilla sitten oikeassa pelissä. Tää on varmaan näitä, taas joka NRS on aina se yksi joku ihme random jätkä, niin kuin NHL 15 oli Rio Jassi, ja 16 oli se Ryan Sewell. Sean Bergenham 85. No joo. Millä logiikalla? No täällä ei ole tehty mitään, tätä ei ole päivitetty huonommaksi, paitsi että pelaajakuvaa vaihdot Sveitsin liigasta. Vapaa-sakennus Bergenheim, Briskala, Bernier, Booth, Cowen, Fleischmann, Kennedy. Semmoista kokoelmassa. AHL, ECHL, SHL, Liiga, Dell, Extraliga. ECHL-pelaajat oli pronssipelaaja, muistatko mä sanoa siitä? No ihan loogista silleen, että NHL, kulta, AHL, HP, ECHL, pronssi. Pitäisikö siinä olla joku neljäskin taso, koska ECHL on ammattilaisliiga ja CHL-liigat on junnuliigoja. Pitäisi olla niinku neljäs taso vielä siihen päälle, mutta hyvä vääntö. Norja. Jostain syystä se Norjan liigan joukkueita ne ei niinku kai pystynyt lisensoimaan niinku kaikki kerralla, niin ne lisensoi vaan kaksi joukkuetta erikseen sieltä. Ja myös noin 17 on vaan 20 Norjan liigan joukkueista. Ja tietysti niitä Ruotsin liigan pelaajia nyt tänä vuonna on paljon saatavilla Hutissa, kun ne päivitti ne pelaajia. Onko Hutkorttien statsit legit? Ei, kyllä siellä joillain pelaajilla on yhä jotain ihmeen randomeerimaheita. Maajoukkuessa on yhä feikki pelaaja johtuu lisensseistä. Liigareitingeille on niille jotain tehty. Ei paljon. Voisin nyt tarkistaa, että onko tuo kokonaisuussysteemi sama kuin viime vuonna. Kyllä se oli. Ihan täysin. Varmaan huomasitte nyt tossa, että kiho poistui jonnekin, mutta mä en kyllä kauan ehtinyt viettää aikaa yksinäni, koska tuottajat saapuivat paikalle. Pitäis nyt ikään kuin, ei ole todellakaan enää eka kerta, kun mä puhun näille tuottajille tässä, niin tää nyt vähän niin kuin jatkuu jostain, mitä te ette ole nähnyt, niin tässä on niin kuin vähän juonikatkos. Mä hyppään näiden kanssa suoraan asiaan tässä. Heti ekasta statsiutusta. It's about the overalls in general. I understand that some of the overalls are made like they should be. Like high, like Kane over here. But defensive awareness 92. I get it that it's pretty high. But Kuong saapuu. I was talking about the overalls and one thing that I think that is a bit lacking in the overall department. And here Kane. And I understand that he must have a good overall because he's Patrick Kane and all. But when you look at the detailed attributes and tell that he has a 92 defensive awareness and putting that in the same department with Bergeron's 92, I get it because defensive awareness affects the overall so much. The effect is greater than any of the other attributes by a large mile. And I get that it has to be high to have a good overall. But there's an issue there, these hands. Well, these are 96. But for forwards, I know this. It doesn't matter if it affects the overall as much as it would be like a 93. Because the overall over there, I believe, must not go over the 99 mark. But if all the stats were like
99, and there would be no limits for that overall. The overall would be like a 107, 108. So there's some kind of a mechanic, especially for forwards. I don't know if it was for defensemen and goalies as well. I haven't noticed it, but definitely for forwards. When a subcategory, let's say hands, where's deking, hand eye passing, and puck control, they're all like 93. If they go up, that it doesn't affect the overall much that anymore. Yeah, so there's definitely a weighted formula, which I don't know offhand, but I do know for forwards and defense, obviously they're weighted and calculated. Yeah, I know all the formulas and so on, but what's the point of having that? Like, it could still be like 99 the limit, but taking off that. Siis mun enkku ei vaan riitä. Mä tarviin Exceliä tähän. Eli mitä mä tässä nyt yritän selittää näille tuottajille on se, että jos joku alakategoria, niin kuin esimerkiksi Patrick Kaneillä kädet, menee yli lukeman 93 hyökkäillä, kun Kaneillä on 96 kädet, niin se ei vaikuta kokonaisuuteen yhtään enempää kuin se, että kun silloin se 93 kädet. Että se on ihan hyödytöntä, että sillä on 96 kädet suhteessa kokonaisuuden nousuun. Ja sitten sillä on myös joku 98 hyökkäystietoisuus. Ei niillä vaan nosteta sitä kokonaisuutta. Ja sen takia, kun siellä on semmoinen lukko siinä 93 kohdalla, niin ne joutuu pistää lisää puolustustietoisuutta Kaneille ihan liikaa. Jos siellä ei ole sitä lukkoa 93 kohdalla, vaan myös ne 96 kädet vaikuttaisi niinku ihan myös 96 käsinä siellä, eikä 93 arvosena, niin sieltä Kane saisi jo sen verran etua niinku muistakin statsista niinku laukomisesta ja sitä hyökkäystietoisuudesta, eli siis sensisistä, eli pelisilmästä sen verran, että sillä ei tarvitsisi todellakaan olla niin korkea se puolustustietoisuus. Itse asiassa 87 mun muistaakseni olisi tainnut riittää siihen, että se olisi saanut 94 kokonaisuuden, jos sitä lukkoa ei olisi siinä. Jota mä yritin tässä vakuutella niitä siitä, että sitä ei kannattaisi olla sieltä, että se kannattaisi ottaa pois sieltä. You could make it that it still affects the overall to rise, even though the hands are like 96. But you mean when you decrease it, when you decrease your accuracy, you're not seeing the overall go up? Yes. Like, go up with all these passing puck control. And now it's not going up, even if I do like defensive awareness, no, there's 93, and then all these would be 93, then it's 95, and then I go up, it doesn't affect it anymore, it stays up at 95. Yeah, so like I said earlier, there's a formula where it's weighted, but then there's also rounding. So there's probably decimals there where it's like if you're 98.9, you round to 99, but if you're 99.2 and even though you're increasing it by 3 or 4 points, there could be a rounding limit there. Yeah, but it could be taken off by the, like, the overall would still be 99 max, but it's taken off, and then Kane, especially, would be you're profitable saying, you're for their 96 hands. Okay, I understand what you're saying. I would just take the, like, the top limit when it doesn't affect the overall. I'd just say that subcategory, if it's above 93, it should still affect the overall to rise, but 99 would still be the max. And that's how Kane would be profitable for those 96 hands. I know it goes the same direction when going down, like somewhere in here, 40, 45. If it goes below that, then it doesn't affect the overall as well anymore. So you're saying like the formula can technically be higher than 99, even though it stays at 99? I can show you a bit, because I have Excel files and I have there all the stats like there. For NHL archives. What you would change is remove the ceiling of 99. No, so that move the ceiling of 99 from the formulas, but it would still show that 99 is the max still. Right, and that way you could make improvements to hand pass. That's what I meant earlier by you would then be able to reduce defensive awareness, but then increase
and eye and stick handling. Vihdoinkin mä tajusin muuten kääntää tuota kameraa tosta, että niinku Kwongikin näkyy tossa. Yeah. I'm just curious, how many fans or how many people in the community actually asked you for the formulas? Is that something you mentioned you share openly, right? Well, initially nobody asked them. I did them myself before I even started making videos. Yeah. And that's one of the key things of my channel, to share this information that basically not a lot of people know. Tämä oli aika hieno homma. Varmaan yksi päivän kohokoodista. Et mä sain selittää tuottajille, että mitkä on yksi näistä mun kanavan videoiden tarkoituksesta, mikä on siis se, että jakaa tietoa. Näette mun videoiden avulla asioista, joita kovin moni ei tästä pelistä tiedä. Especially considering about these formulas. For it's very impressive that you spent all this time and effort, really. Yeah. I'm impressed. Well, this is NHL 16 forwards. Well, this is all. No, ihan pakko näyttää screenshotti siitä, mitä noi tuottajat näki just äsken, koska niitten ilmeet oli siis ihan korvaamattomat. Se näytti tämmöseltä. The calculating of the formulas wasn't complete. There's some things that I don't know still, mm-hmm. but these are still 99% accurate. Not 100%, 99. Let's take another look of my individual legends that I've done for NHL 16. Like all these guys, Bobby Orr, Hauschel, Emil Forsberg, blah, blah, blah. And there is the waiting overall for Bobby Orr, who's the best, in my opinion. Mitä tässä siis tapahtuu on se, että mä yritän nyt selittää sitä 93:n rajaa siinä, että mitä se oikein tarkoittaa niin kuin käytännössä se, että jos vaan niin kuin laskisi ne kokonaisuuksien käyrät lineaarisina, niin miltä näyttäisi, jos joku pelaaja sattuukin olemaan vähän liian hyvä. Ja niin kävi tuon Bobby Orrin kanssa, kun mä olin tehnyt sen legendan, niin silloin olisi kokonaisuus, niin kuin, jos se käyrä olisi ihan täysin lineaarinen, niin silloin olisi ollut niillä statsilla, mitä mä Orrille tein, niin silloin olisi ollut 101 kokonaisuus pakkina ja 100 kokonaisuus hyökkäjänä. And there, the formula calculated that his overall is 101. 100 as a defenseman and 101 as a forward. Because there's two forwards and defensemen over here. And it's calculated from this. And here are the forwards. And like... Four hands, like it's 11% deking, 11% hand, 55% passing, 23% puck control, and so on. It calculated all from these, and then it can be up 100, but in the game it's only 98 because, well, skating is like a 95 hands or 97, so it doesn't affect it anymore. And that's what I'm all saying. Yeah, I understand what you're saying. Taking that off. So guys like Kane wouldn't have to have that good of a like defensive awareness because they obviously are NHL candidates, but still have a high overall. Even though you wouldn't change the formulas anyhow. Yeah. Like how much defense affects anything. If I could just, I can just check it out. I didn't have the time this morning because I was getting up here. But if I would type all the stats for here for Kane. Jaa kerran Jarmo, 87, kulttuuriteko. Aivan loistavaa. Talking about how good Jager is in the game still. Ja tässä mä näytin, että miten Kanein laskettu kokonaisuus, jos se käyrä olisi ihan täysin lineaarinen, olisi 95,8. Vaikka kuten tiedätte, niin se näyttää, että silloin olisi 4. Without limitation, his overall would be 95. And he's still a 94. Which pieces, so you mentioned you're missing a few pieces from the formula, which pieces do you think you're missing? The limitation between moving from one overall to another, there is a about a 0.03 like error margin that I have, which I can't explain. Like with an 85.98 and there's still 86 or then 86.02 and there's still 85. That's the one thing that I can't. So why is that? Yeah, I mean, obviously, I mean, myself, we aren't the experts, but I mean, if you have specific questions, and these are very specific, you can definitely email it to us, and we'll bring it back to the team. Yeah, we're not the ones that deal specifically with the player rating, so. Somehow I knew that, but still, like, who are those?
people. I don't know who's. Yeah, who's yeah doing it would be Andy and Gurm. Andy and Gurm. Okay. Yeah. Yeah. Two guys on our team. Mm-hmm. Andy, they're, you probably they're know. They're really the experts with all the player ratings, the leagues. Eli tarkoittaa siis Andy Agostinia ja sitten se toisten nimeä kyllä ihan tarkkaan kuulu, mutta siis se homma meni nyt silleen, että kaikki kokonaisuudet, kaikki reitingit kulkee just sen herra Agostinin kautta. Ja harmillisesti kuitenkin niin kyseinen herra ei ollut tänä vuonna mukana, mutta oli edellisvuonna. Eli kivasti kävi jälleen. If that's the case, I gotta address a thing for the legends. I remember Sean said earlier that Mr. Shane Malloy works with Andy to produce the legend, but I asked about Mr. Malloy this on Twitter and he said that he didn't make success for the legends. Tässä kohdassa mä oon nyt sit selittämässä siitä, että mitä haittaa siitä on, kun useimmat ihmiset on tekemässä näitä reitingejä sit Malloy lisäksi esimerkiksi näille legendoille, koska se näkee ihan sitä tasapainosta niiden statsien suhteen, että se tekijä ei ole niissä sama. Niin siinä tulee semmoista epäjohdonmukaisuutta niiden pelaajien välille, että siinä ei saa semmoista kunnon tuntumaa siitä, että kuinka hyviä ne pelaajat olisi oikeasti ollut, kun niitä ei oikeasti ole täsmällisesti suhteutettu normi NHL-pelaajia. I don't think that's true because all the player ratings, So I think what Andy and Jim do is have players that aren't in the game. Maybe Andy's provided a base set of attributes. Tota mitä Kwong just äsken sanoi, että se Agostini antaisi niinku suoraan jonkun semmoisen alueen, mikä kattaa sen kyseisen liigan pelaajien statsit. En usko, koska siinä on niin paljon eroja. Mä uskon sen, että se niinku antaa ne esiarviot näille Pohjois-Amerikan liigoille. Se on ihan helppo sanoa. Mutta Euroopan liigat, ne on ihan itsenäisiä siitä mistään sen Agostinin kaavoista, vaikka ne kulkee sen läpitte. Se tarkistaa, että tuolla Ruotsin liigassa on nyt tommonen 90 kokonaisuus juippi, että otetaan jätkä alas. Sitä varten ne käy sen läpi, mutta ei ne katso niitä yksityiskohtaisia statsia siellä. Talking about the legends in Hockey Ultimate Team 15 and 16, there were some new legends. We couldn't see the in-game, like individual stats. Right, because we didn't show you the yeah. But you still download it to the mainly roster file, and someone, I don't know who that was, opened that file on an external computer or something. He opened them, and we could see them, and I thought they were underwhelming, the accuracy of them. So I thought about, like, this can't be Malloy's work. That's what I thought, because they didn't connect to these guys and how these overalls are made. There's like a totally different... Koska mä oon tutkinut noita statsia niin kauan, että mä pystyn kyllä kertoa aina, kun joku tekijä on muuttunut siellä matkan varrella, että nyt joku muu on kyllä ollut tässä, jollain muulla on ollut kyllä tässä nyt näppinsä pelissä. Because I've done this for a while, and I can tell that if somebody else is making the overalls than some other guys. And there's some basic, I would say, laws even to do a certain German league overall, or do a certain Swiss league player overall, or do these. This game is lacking is consistency between these leagues and the player ratings. Between these leagues, because there are different makers of them. Yeah, that's true. So multiple people, so you understand, do the ratings. They, if Andy were here, though, they're all given the guidance of, hey, obviously, the best, you know, player in the league was rated 94, 95 in a game. Like they're the baseline for kind of the top end players, and then there's the mid range NHL players, and then how does the rest of the league compare to that? To that baseline, yeah. I know generally that's how it works. Well, there are so many players that I don't believe that's pretty hard. Yeah. This is, I want to see if I want Rammer to see this. It's really amazing. Yeah. Toi jatko, kun lähti, niin oli kyllä varmaan kaikista eniten vaikuttunut. Kwongi niin kuin toiseksi niitä ja valitettavasti kuitenkin, no ehkä se johtui siitä, että mä en päässyt niin paljon viettää aikaa Rämerikas kuin näiden kahden muun tuottajan kanssa, että ehkä hän oli kaikista vähiten vakuuttunut. Mä kyllä loppujen lopuksi tiedän, mistä se johtui. No, mun huonosta englannista tietysti sen suhteen, että mä vastasin vähän oudosti sen tiettyihin kysymyksiin, kun mä katsoin näitä pätkiä uudestaan tässä, mutta
tuutte sitten näkemään. I'm talking about the legend still. I've made some accurate legend videos on my channel. And because I am a legend expert, I can know that when some stats are underwhelming. Legend expert. And so the reason is that how I can do so accurately those legends is that I have stats collected from old NHL games. Like here, NHL 2002. Let's take a look. Here are the forwards. The overall, Forsberg 93, Jagr 92, Federer 92. And it goes all the way up down over here. And here are all the attributes from that game. And I can relative them. Tässä mä selitän Kwongille mun suhteutusmenetelmän, minkä mä uskon, että se ymmärsi aika hyvin. Rämmeri ei kyllä ymmärtänyt sitä. Like, taking for in fact the speed factor. And like, thinking about, well, I want to do a legend about some random guy. Say, Alexei Kovalev. He has a 95 speed, so he's placed between 20 and 23rd. And then I move that overall relative this for like NHL 16. Take the speed from over there and compare what would be the relative speed for Alexei Kovalev in NHL 2002 in NHL 16. 20 to 23. And then by this area here, 93 and 90, and here I get it. 90.75, that's the relative speed for Alexei Kovalev, say from NHL 2002 to 16. And I do these charts for every and each of these attributes, and I can get some really accurate results. And then I make, can I make some legend card out of them? Like, yeah, that's a fair approach. Yeah. Svela, Tverdovsky, Wisnowski, Zidnik, Dimitra, Hamrlik, Holik, Oliokin, Cabrolet, Oland, Rafalski, Rolston, Salo, White, Yashin, Konchar, Hajduk, Housley, and here's Kovalev. With 91, 90, 92, 85, 82. And these are not the Hockey Ultimate Team overalls, because you have the average of those five stats, which I personally think was a bad idea from a stats expert standpoint, but a good idea for the general standpoints to have an average of these. Eli kuulitte varmaan. Mun mielestä se on todellakin huono juttu se, että huttikorttien kokonaisuus tulee niiden viiden statsin keskiarvosta. Mutta mä ymmärrän kyllä, että miksi se on tehty niin, että suurin osa kaikista pelaajista, jotka pelaa huttia, niin pystyy ymmärtämään, että mistä se kokonaisuus on peräisin. Toisin kuin sitten se huutin ulkopuolinen kokonaisuus, mikä onkin sitten vähän monimutkaisempi juttu. Mokilni, Naslund, Oselin, Wilders, and LA Legend, Ziggy Palfi. Yeah. How do you think? Is it accurate? So, I can't read Finnish, but I'm assuming that is that's skating. The same. Skating, shooting, hands, checking, defense. It's the same order as in English. Your question is, how do I feel with each of those attributes? Yeah, how legit are they? How accurate are they? Oh, Ziggy Palfi. That was a long time ago. Zigzag. He was a good skater, I remember that. Well, I also have the... That's great stuff, by the way. Creating your own legend cards. That's impressive. I've created 150 for NHL 60. So how do fans engage with that? Do you create them and then use them in your streams? Well, usually they don't understand them if the player that I'm introducing, that they don't know nothing about it. Like some players from the old ages or some. So you did then Brandon talk player. About so Zygmunt Palfi, for example. For yeah, example. I talked talk about like kind of his history and how he 3 and 4 minutes, like a brief montage. Introducing. Yeah, I did some montages, but for the first videos, but then I stopped it because it was long really time. Hard editing that. Well, of course, for Finnish players, it was a huge success. The views on that video is like 3 times my subscriber amount. So how many subscribers do you have? Only 3,500. And the video has over 10,000 views. It's much here in Finland. Yeah. The other YouTuber who's here, he has the most out of Finnish YouTube, NHL YouTubers. He has 9,000 subscribers. Second best student made here has 5,000, and I'm the third best. Yeah. Well, 3,500, that's still a lot. Well, that's the third best from Finland. And talking about Balfi, when we move into the individuals, and there it is, 90 speed, and you created so this. You created this screen. Yes. I love it. And I used it for a video. So can you show me that again? Anna. Which one? Zygmunt. Yeah, nyt menee sit heti.
If that's an older headshot. Well, I was gonna say, where's the I was just gonna ask you, where's the mullet? Yeah, here's the mullet from New York Islanders in the 90s. Yeah. That's amazing. So that's his age. Yeah. He shoots right or left? Left. Left? And then age, I define the... Potential's elite. Yo, I find the age, like, when this the... What was the last age when they were NHL rookies? Let's find another LA Legends, maybe. Fun. Zamnov, Amonte, Bondra, there's Bure. Bure, yes. It's a, I think it's a bit more accurate than what the game has, but it's just my opinion. Some, of course, there are some guys who are legends in the NHL 16 and 17, but I made my own versions off of them. Yeah. Richter, Kachuk, Alfredsson, Bossy, Leclerc, Maurice Richard, now there's an old time, there's Solani, Sundin, Zubov, going all the way better, 993, Lafleur, Leach, Jager, Messier, Modano, Fedorov, Forsberg, Gretzky. Can you go back one second? Forsberg? Forsberg was the most complete player of his generation, oh. I'd say. One of my, he is my favorite hockey player of all time. Cover of 98. Sweet players, Forsberg. Played much bigger than his size. Mm. Aggressiveness of 89. That's pretty good for a six player. How about Datsyuk? So he's always been a obviously a great defensive player, but he actually hits deceptively hard. Yeah. So I've heard stories where he's, you know, carried the puck and laid a shoulder into, you know, someone's chest and dislocated their shoulder. Just these really strong guys. Like, there's a lot of, like, I mean, obviously puck possession. Mm. And being on the forecheck first and being aggressive is a big part of these guys' games. So, like, actually, like, that's why I mentioned earlier, Datsyuk is also one of my favorite players. For those reasons, like, they're obviously great offensive players, but like, they are tenacious and will chase you down for the puck. Like, they want it bad. They want the puck back so bad that they will, like, they will go through and get the puck. And that's why I respect, like, for guys like Datsyuk and Forsberg. All these ratings are done, I think, you know, relative to, like, the best. I'm not sure, maybe Chara or you know, maybe it has something to do with how likely they are to check, right? So more likely to check, chances are your ability to check goes up, right? So Ovechkin is another good example. Yeah. So I would say he's, you know, he's probably one of the best checkers in the game in terms of, you know, skating forwards. He's just reckless. So those are some examples. I believe I had a time to talk about Rammer or something, 14:30, now it's 32. Elikkä tunti sen jälkeen, kun mä olin istunut siinä tuottajien tai sitten Kihon kanssa aluksi, niin kello tuli olemaan jo 14:30 siinä, ja mä huomautin siitä Kuongille, että mullahan oli sovittu aika Rammerin kanssa tässä. Yeah, let me see. I know Evan ran off to find him, but I think he was in an interview. So let me see where he's at. Miten mä en huomannut tota? Se sanoi Evan siinä, eli Evan oli sen kolmannen tuottajan nimi. Niin, eli silloin kun se lähti siitä paikalta, niin sanoi, että I think Rammer's gotta see this. Yeah, so I think because we're a bit behind schedule today. Sit tight. I think what do we do for the schedule? Just go in order. We're going out. Yeah, well, we'll come grab you and let you know. Oh. Yeah. Yep. Thanks. Rammerilla olikin näitä lehtihaastatteluja siinä ollut, ja mähän varasin sen ajan niin kuin silleen, että mä olisin viimeinen haastateltava, joten mulla jäisi vähän enemmän sitä aikaa siihen, koska muuta veti aika suhteellisen lyhyitä, ehkä joku pääsi jopa puoleen tuntiin, mutta mähän olin sitten Rammerin ja kumppanin kanssa sitten siinä yksityishaastattelussa sitten yli tunnin taas vaihteeksi siihen koko tilaisuuden päätteeksi. Vaikka tässä kyllä täytyy tunnustaa, että puolet siitä kaikesta ajasta, minkä mä kulutin niiden kanssa, oli mä yrittämässä muodostaa järkeviä englanninkielisiä lauseita, mutta kyllä se meni ihan ok hyvin, jos katsoo näin kokonaisuudessa. Jota mitä tämän jälkeen tapahtui, niin oli vaan, että mentiin Kwongin kanssa toteamaan, että no siis itsestäänselvyys, että eihän Rammeria nytten ole oikein vapaana siellä, niin lopetin tämän kyseisen nauhoituksen. Sitten siinä oli semmoista about 40 minuuttia semmoista vaan oleskelua siinä. Siinä aikana mä pelasin yhden matsin sitä tuottaja Evania vastaan just siinä.
tää on toki ihan ottama kuva. Ja voin sanoa, että voitin pelin tuottajan niinku 3-1. Tai no en mä itseasiassa tiedä, onko se vaan tuottaja, mutta joka tapauksessa hän oli mukana siellä. Ja no totta kai kun mä vaan onlineissa pelaan, niin se alaspäin pelaaminen on kyllä tosi vaikeeta. Ja tein kaikki mun 3 maalia toisessa erässä kylläkin, koska hän oli kotijoukkue ja näin. Sitten mitä mä tässä välissä huomasin, niin oli, että Hansulinho oli siinä vaiheessa ehtinyt pelaamaan melkein kaikkia paikan tyyppejä vastaan ja jyrännyt ne kaikki ihan huolella siellä. Mä muistan sen Christopher Ringin, sen EA Nordicin edustaja, niin se oli pieksinyt sen 15-0. Ja varmaan niinku ihan puolivaloilla. Se toinen peli, mikä oli just silloin käynnissä, niin se taisi viedä se 9-1 jotain pressiedustajaa vastaan. Saman aikaan mä siellä bongasin myös Kiho viimeistä kertaa. Hän oli myös yhdellä pleikalla pelaamassa tuota franchise-moodia siinä. Juteltiin siinä jo taas joku 2 minuuttia, mutta sen jälkeen mä en kyllä Kiho enää siellä nähnyt, että hän ehti lähtee jossain siinä välissä, kun mä olin Rämmerin kanssa haastattelemassa. Koska se oikeasti meni silleen, että kun mä menin sitten Rämmerin kumppaneiden kanssa siihen viralliseen haastatteluun, niin siellä oli aika lailla vielä ihan kivasti porukkaa. Tosin tietysti niitä nimenomaan pressiedustajia oli lähtenyt kylläkin sitä mukaan melkeinpä, että kun oli saanut se oma juttusa valmiiksi siinä, mutta siinä vaiheessa, kun se meidän haastattelu päättynyt, niin siellä ei ollut oikeasti ketään muuta kuin Hansulinho enää vierasta. Kyllä siellä yksi pressin edustaja taisi olla myös siihen päälle, mutta ei se enempää. Ja tässä oli kuitenkin vielä se 15 minuuttia ennen kuin pääsi sitten Rämmerin kanssa sitten tuonne nurkkapöytään. Ja siinä vaiheessa niin mä menin vähän kyselemään tältä Minnalta, onko se nyt sitten sihteeri siellä se tarkempi titteli, mutta menin kuitenkin kyselemään vähän tästä paikan toiminnasta ja muuta. Ja kertoi, että tämä Suomen konttori on aika lailla vaan mobiilipeleille suunnattu, että sitten siellä pääkonttorissa Tukholmassa on sitten vähän enemmän kamaa. Ja se kertoi myös vähän siitä, että miten tämä liiga on yhteydessä sitten tähän EA:seen, kun sitä kautta, kun se liiga on nyt sitten tuossa pelissä, niin mitä toimintoja siellä liigajohdon osalta sitten tulee tehtyä, että sinne peliin saadaan niin kuin kaikenlaista kamaa, niin kuin pelaajien kaikki tiedot ja muuta, kaikki pelaajakuvat ja muut tämmöiset. Muahan kiinnosti se, että mistä ne reitingit tulee, ja sitten se kertoi tarinan siitä, että miten Pepe Jyrkens ja Pentti Lindegren päätyi lopulta tekemään näitä hommia sen jälkeen, kun Kurri Productions Oy, eli Pasi ja Ari Mennander ei enää tehnyt niitä, vaan siirrettiin toisiin tyyppeihin, niin miten Jyrkens sai sen homman. Siinä aikaan, kun sitä päätettiin EA:lla, niin Pepe Jyrkensin veli Henrik Jyrkens oli siellä, sillä oli joku jobi siellä EA-johdossa täällä Suomen konttorilla, ja jätkä veti vähän kotiin päin ja päätti sitten, että annetaan Pepeille nämä hommat. Vähän niin kuin jaettuna ton Pentti Lindegrenin kanssa, joka on siis nykyään tiedettä, että se on vanha äijä ja muuta, ja kertoi Minna siitä, että sitten kun hän todennäköisesti jossain vaiheessa tulee lopulta jäämään eläkkeelle, niin kuin ihan täysin, niin sitten nämä hommat ottaa haltuunsa kukas muu kuin Jantta Alkio, näin sanoi. Että tämmöistä eksklusiivista informaatiota sieltä suunnalta, mutta sitten koitti se hetki, että ja itse asiassa Minnan kanssa höpinät kaipaa muistaakseni ihan keskenkin siinä, ja sitten tuli aika mennä sitten Rämmerin kanssa tonne nurkkapöytään, mutta aika nopeasti niin siinä sitten Rämmeri näki tilaisuuden, että kutsutaan vähän enemmän porukkaa sinne, niin ensin tuli Clement Kwongi tuli sinne ja sitten vedettiin niinku käänsin kameran siihen, että vedetään 2 haastattelua sinne ja sitten jossain vaiheessa myös Evankin tuli siihen paikalle, että siinä oli kaikki 3 taas vaihteeksi mukana. Nyt kun tässä kun alkaa tää materiaali tästä varsinaisesta haastattelusta Rämmerin ja muiden kanssa, niin tässä pitää kuitenkin selittää ja kertoa yksi semmoinen juttu, mikä tapahtui tuossa just ennen kuin se varsinainen presentaatio alkoi vähän kello 12 jälkeen, mikä oli varmaankin tälleen kaikista parhaiten muistiin jäänyt hetki siitä melkeinpä koko tapahtumasta varmaan, niin just siinä kun se oli alkamassa, siellä alkoi porukkaa pikkuhiljaa valua sinne neuvotteluhuoneeseen siellä. Mä olin ensimmäisiä siellä varaamassa paikkoja. Niin Rämmeri tulee siihen ja kysyy multa, siis sen jälkeen kun oli ehditty 40 minuuttia höpötellä kaikesta, niin että kerro mulle jotain, mitä kukaan muu kuin sinä et tiedä tästä meidän pelistä. No ei nyt ole oikeasti mitään semmoista juttua, mitä mä en tiedä, mitä kukaan muu ei tietäisi. Mutta mä sanoin, että on paljon semmosia juttuja, mitä vaan mä tiedän, mitä kukaan muu normi pelaista. Eli jos otetaan laskuista pois ne, jotka työskentelee pelin parissa, niin vaan tietää. Ja sitten Rämmeri sanoi, että no, on joku esimerkki sitten, että ja sitten mä aloin säältää siinä jotain silleen, että jos tässä on X-akseli ja tässä on Y-akseli ja sitten tässä kulkee sitten se kierre siitä, että paljonko yksi tietty ominaisuus, se muutos numerosta 36 numeroon 99 vaikuttaa itse gameplayssä, ei vaan se mitä se numero meinaa siinä, niin se ei ole lineaarinen se käyrä, vaan se on paloittain määritelty funktio. Mä en olisi siis tiennyt tämän kuitenkin jo niin kuin ihan kunnolla jo aikaisemminkin. Mä en ollut vaan ollut tarpeeksi motivoitunut ennen kuin mä sain ton tiedon, ton virallisen tiedon Rämmeriltä, että se oli oikeesti
niinku faktaa vielä yhä jossain NH16kin. Ja sitä kautta 17kin niin en ollut ottanut selvää siitä, että miten se tarkalleen se käyrä kulkee. Mä tiedän senkin. Tää oli siis tullut tutuksi mun kanavalla aikaisemminkin informoituna niin sanottuna arkustangenttiteoriana, mikä se oli kyllä aika karkea arvio. Ei se kyllä ihan arkustangenttikäyrä ole. Sitten siitä tuli jossain vaiheessa normaali jakaumakäyrä. Ei se kyllä sekään ollut. Ja sitten siitä tuli simoteoria. Elikkä EAS-kamojen kesken mietittiin sitä, että miksi Wayne Simonsin toty on HUTin paras pelaaja. Ja mä annoin siihen semmoisen käsityksen, että kun se kaikki merkkaavat statsit oli 9-3 tai parempia, niin se meinaa jo sitä valmiiksi, että se on niin kuin sitä kautta jo pelin paras pelaaja, kun ei oikeasti 9-3 ja 9-9 välissä, niin ei ole mitään merkityseroa gameplayn kannalta. Ja tässä sitten niin ainakin jossain muodossa Rämmeri vahvisti tämän Simo-teorian oikeaksi. Eli sanoi siihen, kun mä olin sanonut, että se ei kulje tälleen lineaarisesti, niin sitten se katsoi Evan ja silleen, what do you think? Evan vaan nyökytteli päätä siihen silleen. Ja Rämmeri vastaa mulle, that's correct. Mutta sillä meiningillä sitten tähän haastatteluun. Se oli oikeastaan edellinen kerta, kun mä olin sitten Rämmerin kanssa keskustellut niin kuin suoranaisesti. Toki just ennen tuota haastattelua, niin höpötettiin vähän. Ja mä kysyin Rämmeriltä sen pituutta ja sanoin, että se on 6'11". Eli suomeksi about se 212 senttiä. That's the mic. That's the mic. Tässä heti haastattelun alussa, niin mullahan kesti aikaa laittaa noin kaikki kamat kuntoon, kun mulla nyt vähän oli tämmönen sekasortoinen asetelma siinä, että mikki ja kamera erikseen. Take your time, man. Take your time. Go with the script here, because we've talked a lot earlier already, so going off the script anyways. A lot of the questions that I initially had, well, you've answered them already during the day, so, well, I guess it's kind of easier to answer to them, because and have. Like, this is the first time I've done anything like this. Opportunity for this, like, open up like a week ago. Oh, really? You can ask a good question. Hey, Clem, we asked a good question. Do you want to listen to this one? Yeah, for sure. Mä en ollut ehtinyt edes niinku kysyä mitään vielä, niin Rämmeri vähän tajus siinä jo, että nyt tulee jo aika pahoja kysymyksiä, niin kutsuu Clement Kwongin sieltä paikalle mahdollisimman nopeasti. Oh, you want both in? You can put both in? Yeah. There you go. I've been on this camera before earlier today, so it probably has a lot of footage on me. I was showing my work. Oh, it was impressive. Joo, tässä sitten oikeasti alkoi, ja mähän olin kirjoittanut itselleni skripti näistä kysymyksistä ja siitä, että mitä mä tulin sanoa. Tulin tossa kaikkea ylimääräistäkin matkan varrella, mutta oikeastaan se, että mä tein sen skripti, niin sillä kyllä homma jo meni kuitenkin paljon nopeammin tässä. So, hello Mr. Kwong, hello Mr. Ren Jackson. It's a pleasant thrill to meet you, and what's even better, on finished soil. I have a huge respect for this, the way you and your team utilize the community, for example, game changers. And now, for the first time, I've also invited some Finnish YouTubers, like me, to an official press conference. So, because of my background being a hardcore NHL gamer and YouTuber, I have some specific and detailed questions that I believe even producers have heard relatively often. We'll cover a lot of ground, I'm sure. First question is, have you enjoyed your time in Finland? Ajattelin aloittaa kyllä joillain ihan muilla asioilla kuin statsihöpötyksillä, että mä kysyin tämmöisiä yleisiä jargon kysymyksiä tuohon alkuun, että have you enjoyed your time in Finland? I have enjoyed my time in Finland. It's my second time here, actually. Unfortunately, on tours like this, you don't get a whole lot of time to see the city. It's usually pretty busy. So far, we've had a good time. My friend Clem here got to do some karaoke. Yeah. Oh. Yeah. We did. Oh. what's that look on your face? Well, karaoke sounds like basic Finnish stuff. What should we do here? How much do you think Helsinki reminds, say, Vancouver? How much it reminds of Vancouver? I think in a lot of ways it's like very much like Vancouver. The people, everyone we've met so far, been really, really friendly here at the event. Everyone's been great to work with and talk to and stuff like that. So it's great. The city's beautiful, just like Vancouver as well. You said you were here the second time. I heard you. My first time here. Last year that you were here? No, I was here, I think, probably 3 or 4 years ago now. You said that you had an event like this. Yes, that's right. Yeah, we did an event like this last year. Were there some other producers here? Yeah, last year, producer Andy Agostini was here. I wanted to talk to Andy pretty much, because you had all said that he knows a lot better than his stats-wise. Yeah, so Andy. Andy's our producer that handles all the European leagues, and also the database as well. So he's a guy who can answer probably all the low-level questions that you have. Elikkä nämä muut tuottajat, Rämmerin mukaan lukien, niin ei siis ole näitä parhaita vastaajia näihin just mun kysymyksiin, että se olisi nimenomaan just se Andy Agostini, joka on tää statsi-ekspertti niiltä. Now discussing about the ultimate team. This will be the seventh year of HUT,
NHL series, and now you've made the improvement that pleased, especially the hardcore players, which is showing all the 19 or 25 in-game attributes for every player in hockey OPT. What factors are behind this addition, and what things did change in comparison with recent years so that you were able to make this improvement? Yeah, I'd take that one. So really in addition to kind of draft champions, which is a new way to play Hunt, that's really more a way to enjoy the quick experience, like you saw. Really, when we talk about the core players, I play Hunt as well. One of the things that I found was missing when I was building teams was I felt the chemistry was very, it was restrictive in terms of how I wanted to build into multiple interesting lineups. I felt like I had to play in a way that wasn't really, as a game building strategy, so to speak. It didn't really play the way, to the way I wanted to, my style. So what we really did, first off, was we removed chemistry this year, so you don't have to match, play style or position or teams anymore. We created an open-ended system that we're calling Hunt Synergy that allows us to better, give our users and fans the power to create their own teams. And how it really works is quite simple. Every player in the game has a different style, like a different player synergy. Teams have team synergy. So on one hand, player synergies give the player their own boosts, while team synergies gives everybody on the team a boost. Eli se, mitä mä tässä kysyin, oli siis, että miksi vasta tälle vuodelle tuli mahdolliseksi nähdä nämä yksityiskohtaiset ominaisuudet myös Hutissa pelaajille, niin Clement Kuongi alkaa selittää mulle hyötysynergiasta ja kaikkea muuta tämmöistä. So imagine a dirty dangler, so increased stick handling ability. You need 5 points to activate it, so you need 5 players. Sorry, as an example. I know you've been in the game a lot this morning. So four points. You need four players with 1 point each of stick handling, dirty dangler synergy to activate that perk. Totta kai se vähän liittyy asiaan, mutta ei se nyt suoranaisesti vastannut mun kysymykseen. So in a way, it creates really interesting combinations and experiences because you can also stack them on top of each other, right? So you can have a speedy stick handling game, or whether you want to play a cycling game, you really have the opportunity to keep things interesting there. About the Hunt Synergy, which in my mind is a great innovation itself, but I still have a nitpicking question for it. Mm-hmm. So while we know that having synergies on boosts certain attributes for players, the boosts are not shown in the attributes numerically when you're checking the in-game stats while being at the lineup screen. Eli mitä mä siis kysyin tässä oli se, että miksi jos tuli jotain synergiaboosteja, jotain nyt vaikka jotain +2 nopeuteen tai +3 rannelaukaukseen, niin miksi niitä ei näy suoraan siitä, kun muokkaa joukkuetta, jos painaa vaikka oikeita tattia, se tulee statsit esiin, niin miksi siinä ei näy siellä niiden kyseisten ominaisuuksien kohdalla, että +3 ja +2 ja tämmöistä. Yeah, so you're saying, if I'm understanding you correctly, player with, say, a dirty dangler with a +2 or +3. You want to see that boost in the stats attribute screen where we show all the 30 attributes. Yeah, I think that's a good idea. Do they show up in the main game, and if not, what do you think? What are they added at some point, and if so, what kind of layout? Yeah, like I said, I think it's a good idea. Obviously, the team has done an awesome job. Like Synergy took a lot of. Took a lot of effort in terms of design and actually development, putting in the game. Obviously, with us wanting to focus test that and then get feedback through the beta, that is something that I think that's interesting to look at, even in terms of the usability aspect. Ja sitten Kuongi alkoi selittää sitä, että miksi ne ei ole sitten siinä pelissä, että no, HUT-synergia, niin se vei paljon meidän aikaa, me emme ihan ehtineet vielä tehdä tätä uudistusta nyt sitten tässä vaiheessa, mutta katsotaan tässä, kun vuosi etenee. You know, one of the goals, as we've been talking about on this tour of Synergy, is make it easier. Make it easy to pick up, but hard to master. That's one of the things that I'd like, potentially I'd like to get in, just to help users understand, hey, you know what, I just unlocked this perk, I unlocked this synergy, I want to better understand how it's actually making a difference in my game, right? So I think that's something I'm interested in as well. Talking about the content and information of a hub player card, this is one discussed earlier, that the detailed attributes for many NHL players were matching with the stats shown in hot cards. I can tell this because I know all the formulas for the subcategories.
Can you clarify that you knew about this in the Forex thing, and if so, what are the reasons? Just so I'm clear, I understand your question. You're wondering the... What I'm saying is, like, I have a demonstration for this. I'm sure you do. You're showing me the spreadsheet. Screenshot from the data. We're showing the questionnaire off here. And here we have the skating stats. None of the skating stats is under 85, and in the card, it's 82 skating. That's what I meant. Okay, so... I mean, obviously, like we said today, a few things. The attributes, they're still being tuned. Tuossa Kwong nyt vähän yrittää selitellä sitä, mutta kyllä mä näin, että siellä oli niitä erroreita siellä HUTissa vielä tuossa, ainakin tuossa Games-konversiossa vähän, että... With a couple weeks to go, a few weeks to launch, excuse me, the team is still working on balancing the ratings. Like the hero ratings, I checked out, there were no modifications. Yeah, they're still stock, right? Yeah. They're in the process right now. So I can't speak to where the team is exactly. Yeah, they will be ready for launch. I wouldn't worry about the reason some of the ratings, the reasons that the ratings, you know, run later. Obviously, we'd had to prepare for this event, so the build is, although near final, the you know, the stuff like rosters and ratings, those are probably what, a few weeks older now. So in terms of that experience that you'll see at launch, probably a lot closer as we get, we'll get a lot closer over the next few weeks. This also was an earlier question. The franchise's former record of exclusively licensed retired professionals was 21 from NHL 9 and 10, and you are completely shattering that mark this year with the introduction of Hot Heroes, a total of 48, what I believe, 18 legends plus 30 heroes is now in the game. Do you count them all one by one? Scroll through the sets? One by one, look for the... I gotta say about the heroes, there were some were like legend caliber players and some were not, like, in comparison. There were like Alan McInnes for St. Louis Blues, and then there was like Rostislav Kleslav for Columbus. Yeah, just to kind of touch on that point, really the objective for the Heroes program, like I said, we had to sign them one by one on a case by case basis. But really, what we're trying to get to in terms of Heroes are players that, you know, who may or may not be legend caliber, like you say, but are still very much recognized within that community. So a player like, I'm not sure if you're familiar with Scott Mellenby. I looked at it, it's important. Yeah, so his nickname was a rat, I believe, right, when he played? Because he was so effective at agitating opponents. And that, I still remember that year in 96, the... Yeah, finals. Yeah, Pouet Krupp, I guess. That rain? Yeah. After basically it's goal. So I don't have to explain to you, but as an example, Scott Mellenby, he's really the guy when at least I think about, you know, mid-90s Panthers, he's the guy that personifies, you know, Panthers hockey, right? Niin, ja kun mä ajattelen Rostislav Kleslaa, niin ajattelen hänen määrittelevän Columbus Blue Jacketsin 2000-lukua. So really kind of going after those guys, more about character guys, personality guys, that's really associated with those hockey teams. I'm gonna ask about the timelines of those heroes. Like, many of the players were like playing still in the thousands and so, and the only original six guy that I found was in Boston at Johnny Music. And I'm interested because he's just way older than the other guys. Yep. Was there some kind of difference with music? No, like I said, like it's just a process that we go through. I mean, we have a team back home that we work with, our marketing team, who kind of manage that relationship. Our live team and HUT teams obviously work very close together with our partners. So we just basically sit down and look at, hey, here are some of our criteria. What I referred to earlier, you know, really guys who are well known, established, you know, guys who had you know, longer careers but are still associated with that team brand, and really going through the process and looking at, you know, hey, who could we target here, right? Siis oikeasti loppujen lopuksi sille ei ole kauheasti haittaa siinä, että on tämmöisiä niin sanotusti vähän heikompia legendoja pistetty nyt sankareiksi tuonne HUTiin, niin kuin just Andrew Brunette ja Steve Sullivan tai tälleen, mutta kyllä mä uskon, että siinäkin on joku raja olemassa. Ja nämä kaksi huonoja, eli Islandersin Bob Nystrom ja sitten tämä Columbusin Rostislav Klesla, niin se oli kyllä vähän jo, mun mielestä ne on kyllä jo HUT-sankareiksi kyllä pikkuhiljaa jo vähän liian heikkoja. Tämä nyt on kyllä mun oma mielipide, mutta
ihan silleen, jos legendastatuksen taso on 90, niin onko sitten herostatuksen raja joku 85? Ei se kyllä niin matala mun mielestä voisi olla. 87 on kyllä mun mielestä vähän optimimpi. And because there are two kind of former professionals, legends and heroes, then was there any sort of noticeable difference in licensing them as a legend or That depends. That'd be a case by case basis. Like in terms of, you mean in terms of like how we approach the deals? Well. Oh, so the difference between a legend and a hero is what you're asking. Mm-hmm. Yeah. So I mean, it's hard to say because, like you said, they're legend caliber. There's some legend caliber guys in the hero sets. How we will account for that though, and this is more for our core users that will understand in terms of, you know, kind of long term engagement with the hut. You know, if you're talking about like a guy like Al McInnes is a good example, the value that we set for the hero set, because that can change dynamically on the server, that's something we're going to take into consideration as well as, okay, what's required for you to put into that set to get a player like, you know, Al McInnes, right? So that's going to be accounted for in the game. Eli mitä tässä Kuongi siis sanoi, että se vaihtelee kaikilla sankareilla niiden settien suhteen koko vuoden ajan se, että mitä vaaditaan että niihin laitettavaksi, että saa sen sankarin sieltä, että se vaihtelee niin kuin koko ajan, että siinä on joku dynaaminen semmoinen, no mitä se nyt sanokaa siinä, joka vaihtelee niin kuin marketin mukaan, että for the next question I thought about sets, exactly, the hero sets, and my question about them was partially answered it already. Mä olenkin just nimenomaan kysymässä siitä, että miten ne sitten määrittelee sen, että mikä on hyvä hinta siitä ja mikä taas ei, kuten tässä seuraavassa. It's centered around a general desirability of a certain set that gives a hot hero in exchange. How well do you believe that you have reached a market-wise functioning balance between a player's interest to complete a hero set and player's willingness to lose certain star players in the process? Oh yeah, of course. I totally get where you're going. So in terms of balancing the value, making sure that, you know, item that's, you know, we want to be throwing in, asking you to throw in a Sidney Crosby, for example, you know, for Larry Murphy. For Larry Murphy. No, he's in Pittsburgh. He's a good player. Miettikää nyt oikeesti, että se Pittsburghin setti olisi semmoinen, että no tässä olisi tää Larry Murphyn sankari, pistetään tuosta Crosbya, Malkin ja Kessel ja Fleury ja Letankin siihen. No niin, Grammeri nauraa sille todellakin, että todellakaan tää ei tule olemaan se juttu tässä. But I mean to that point that we're not gonna ask for a Sidney Crosby to get a Larry Murphy, right? So we do have a live team, and the way that sets works, our live team is constantly gonna be updating that data. And we're going to be tuning as we go, as a market condition, conditions change. We're going to release new sets, right? So, yeah, that's how we're going to determine, you know, what's a fair market value, right? The other thing I'll say to that too is just with the Game Changers program, we have guys as part of the Game Changers that are exclusively HUT players and core HUT players like yourself. So they work with us to give feedback into what the sets are and make sure we get the right value as well. Well, for the rest of the interview, let's get out of HUT and discuss the overall look of menus. Judging by my own eyes, they seem to look brighter and generally more fresh than ever. What factors are behind this new design, and how do you see these changes produced for the benefit of the HUT? Yeah, so I think, we completely overhauled every screen in the game, and when you look at, you know, the package that we're delivering this year with NHL 17, it was important that the game looked very different right out of the box. And no matter what mode you're going into, what screen you're going into, it had a different look. And we spent a lot of time not only with the look itself, but also doing lots of focus testing and usability testing as well, so we can ensure that people can get to where they want to get to within each one of the modes. So that was an important part. Not only is the look important for us to look fresh, but also the usability is just as important, if not more important than the look itself. Sitten mä kysyin tässä seuraavaksi jo semmoisen kysymyksen, minkä mä olin kysynyt jo silloin, kun ekan kertaa päässyt treenien kanssa, eli näistä maalivahtien maskeista ja niiden lisensoimisesta, että mitä niihin liittyy, ja ne sanoi, että ei ole tulossa kuitenkaan lisää semmoisia kolmannen osapuolen artistin tekemiä maskeja nyt tähän peliin kuitenkaan, noin 17. Niin mä en sitten tiedä, miksi ihmeessä ne alkoi sitten tästä nauramaan seuraavaksi, että mä en muista, mitä mä siinä sanoin, eikä tuosta videolta edes saa sitä yhtään selvää, niin ihan turha sitä siihen laittaa, mutta
and this is page one of his 10-page questionnaire. I squeeze it. Change the margin, narrow margins. Myöskin, mistä mä olin kysynyt aikaisemmin, oli se näistä pelaaja-arvioiden tekemisestä ja muista, että ketkä ne tekee ja miksi lopputeksteissä ei esimerkiksi ollut Saksan liigan tai Tsekin liigan reitingien tekijöitä tai tälleen, eikä myöskään legendojen tekijöitä, niin sitten tässä siitä tuli ilmi, että miten se oikeasti systeemi toimii niiden legendojen ja sankareiden kanssa, että ketkä ne oikeasti tekee, niin se meni sitten silleen, että tämä Andy Agostini toimii yhdessä Shane Malloyn kanssa tuottaakseen ne legendastatsit, mutta mä en vaan oikeasti usko sitä, koska ne on niin erilaisia suhteessa muihin ne legendastatsit. Next question I asked this to you already about the game titles. Where there was a list of five names covering a total of 17 providers. I'm gonna continue from that about the who makes the legend and the hero ratings. And you said that Shane Malloy works with Andy to provide those ratings. But at some point I asked from Mr. Malloy on Twitter about this when you released four new legends for NHL 16, Niedermeyer, Hals, and Neely. Mm-hmm. And I asked about Malloy that did you provide ratings for those guys, and he had answered no. So I would say every legend is different, because if they're legends releasing after launch, sometimes our timelines are different and we need to do the ratings ourselves because of the speed that we need to get them out there. Mm-hmm. If we have more time and can leverage the services of Shane, then we leverage the services of Shane. So every legend is different. Also depends on our familiar with the legend as well. So. Eli mitä ne sanoo tässä siis on se, että jos legendoja tulee peliin, siis suoraan niin kuin sen julkaisun jälkeen, niin kuin NHL 15 tuli, niin kuin NHL 16 tuli, niin ne tekee ne itse, mikä selittää aika lailla niiden epätarkkuuden mun mielestä. Some of the ratings that you saw earlier, like the Tony Amonte from earlier, I mean obviously like I mentioned that some of the ratings are also still in flux, and those will be locked down up to launch. But that's where a case where it's like, hey, maybe there's like the baseline that I talked about earlier, it's, you know, maybe there are older ratings that were baseline that's used right now, but won't necessarily be for launch. Se vastasi ihan hyvin tuohon kysymykseen sitten kaiken kaikkiaan. Sitten mä aloin höpöttää jotain ihan omia tuosta Brett Hoolista ja siitä, että no miten nyt ne statsit oli kyllä ihan liian kaukaa haettu jostain NHL 2005 sille Hoolille, että ei se vaan toimi silleen, että se tuodaan sieltä suoraan johonkin NHL 16, kun siinä on eri tekijät, eri tasapaino kaikkien statsien kanssa, mutta mä en oikein usko, että ne ymmärs sitä kauhean hyvin. With Brett Hall, especially last year, the stats that you fixed in the roster file for online, but the stats were written off from initial 2005. That goes way back. And I just wanted to know that, did you modify for them like at all or hot? Because the stats were kind of low on certain areas. Yeah, the team would look at, like Ram was saying earlier, the team would look at the ratings and see if they need to be changed. Right? Niin, mutta silti siis toi, mitä Hullilla oli niinku betassa, niin noihan on siis ihan brutaaleja. Siis monella noista legendoista, nehän oli ihan brutaaleja ne statsit, mitä siellä oli. So there could have been a case where it's like, okay, well, do we take a guy like Brett Hull, you know, is he going to be playing at his prime, or is he going to be playing at, like, you know, later in his career? Mä en tajuu tota, miksi sano siinä, että otetaanko se pelaa silleen, että no silloin kun se oli huipulla sitten legendaksi, vai sitten semmosena kun se oli sitten vähän vanhempana. Mitä järkeä siinä on? Otetaan legenda aina siitä, milloin se oli urassa huipulla. Mä en tajuu tota. Miksi joku haluaisi legenda siitä Gretzkista, joka pelasi New York Rangersissa vuonna 99? No ei, siis ootas me sitten voitu tehdä, että leututtaa se sieltä 80-luvun puolivälistä, kun se oli huipulla, mutta ei, kun kyllä me haluttiin nyt tehdä tää Gretzky silleen, että tää on nyt niinku suoraan semmoisena, kun se oli 90-luvun lopussa Rangersissa, kyllä. For NHL 2005, there was a different maker back then, for the stats, for the range, what it means in practice is that they didn't value certain stats to be that good, like certain... when comparing to NHL 16, like, for example, shot power. For Malloy's books, they are almost the same. Shot powers are usually quite close to bridge shot power and slap shot power each other, but in the NHL 2005 still, for forwards, for example, slap shot power was very low, and bridge shot powers were high.
but for defense was the opposite. The stats balance was different. Siis mitä mä yritin selittää tässä on se, että esimerkiksi NHL nyt 16-17, niin lämärivoima ja ranelaukusvoima, niin ne on tosi lähellä toisiaan. Ne on joko tasoissa, tai sitten lämärivoima on pari pykälää ylempänä, tai sitten ranelaukusvoima on ehkä yhden pykälää ylempänä, tai sitten pari pykälää matalammalla, mutta ne on tosi lähellä toisiaan kuitenkin, sekä hyökkäjällä että puolustajalla. NHL 2005 tosin lämärivoimat pakeilla oli niin kuin 80 ja 90 suunnilleen melkein kaikilla, ja sitten ranelaukusvoima on suurimman osalla ollut jotain 60 pakeista. Siinä on ihan hirveä ero, 80, 90 vs jotain 60 jotain. No mut hyökkäjälle se meni sitten toisinpäin, että ranelaukauksen voimat oli kaikilla sitten jotain 80, 90 hyökkäjälle ja lämärin voimat oli sitten jotain 70, 60 about siellä, että siinä oli niinku ihan eri tasapaino niiden statsien kanssa. Ja ei sitä voi vaan tehdä silleen, että ne otetaan ja läntetään ainakin noilla 16 ilman suhteutuksia. Ja se oli just harmillista siinä, että kun tämä kaikki tämä ydin siinä, että miten mä pystyn tekemään näitä juttuja, on sillä suhteutuksella. Ja mun mielestä vaan Kvongi tajusi sen siinä ihan pikkusen hetken siinä aiemmassa nauhoituksessa, mutta muuten ei kyllä mua oikein seurata tässä loppuun saakka. Some kind of update should really be made for those. I guess we'll need to update them. Yeah, like I said, specifically the heroes right now, the team is working. I know the team is working on that, so I'm excited to see what you think when the game comes up. Yeah, because I have done myself most of those legends already. Yeah. Let's see how accurate it is, how close we get. Mä kysyin vielä uudestaan sit Norjan liigasta. Next question was about the Norwegian League that was asked already. Can you confirm that the whole Norwegian League would be in the game, in the launch, or not? Is there 2 out of 10? Just the two teams, yeah, not the whole Norwegian League, that's okay. Right. And then talking about the already earlier discussed Sweden Hockey League player photos and such, niin sitten myöskin, mitä mä keskustelin jo aikaisemmin noiden jätkien kanssa, oli niistä Ruotsin liigan pelaajakuvista, että nyt oli niinku eka kerta, kun ne pystyi päivittämään ne sitten NHL 12, että mitä tekijöitä siihen liittyy, että pystyy päivittämään niitä pelaajakuviakin, niin sitten Rämmeri sanoi, että se on aika monimutkaista se, että mistä niinku saadaan niitä pelaajakuvia käyttöä, että niitä joskus tulee niiltä liikoilta niinku toimitettua niille, tai joskus ei, ja niillä pitää olla silloinkin kaikki tietysti kaikki nämä tekijäoikeudet niihin pelaajakuviin sun muuta, että ne voi käyttää niitä edes. Ja Ruotsin liigalta nyt ei sattumalta vaan ollut tullut niitä vuosikausiin, mutta nyt sitten lopulta vihdoin tuli. For the sake of this question, I have to demonstrate a chart once again. Ja sitten viimeinen semmoinen oikein iso kysymys, millä nyt pikkuhiljaa alkoi ja Rämmerikin vähän lämmittelee tuossa, oli se, että mä näytin kuvaajan top 30 pelaajien kokonaisuuksien keskiarvoista NHL 13 lähtien NHL 17, että miten se on noussut koko ajan, että miten ne reagoisi tähän, kysyn sitten, että onko se niinku tarkoituksenomaista, että ne nostaa niitä kokonaisuuksia koko ajan, vai mistä sitä nyt sitten johtuu ylipäätänsä? While you're watching this, I have to read the paper. Ehkä siis mä olin lukenut niitä kysymyksiä mun alun perin kirjoitusta osiosta sitten tosta koneelta, mutta sitten kun piti näyttää konetta noille muille, niin mä kaivoin paperia ja jatkoin siitä. I'll explain this. So, here are the average overalls for top 30 NHL players in NHL games from 13 to 17. Almost a steady rise can be observed for NHL 17 as well. I did this before you released the top 50, so it was only the top 30. But what is your opinion? If this is totally spontaneous and you were unaware of this occurrence, then what is your opinion? What factors have caused the overalls to rise? On the other hand, if this is always planned consciously, then how this serves as a benefit for NHL 17? What is the purpose of raising overalls, in your opinion? What's the purpose of raising overalls? I don't think we do it purposely. I think for us it's, we have 11 leagues in the game, and it's important that we have all the players rated relative to one another. And I think as you add more leagues, as you add more players, we want to make sure that we have the right spread. And so as a byproduct of that, we've probably had to raise the overalls. I don't think the chart that you're showing and the sort of linear growth of the overall ratings is on purpose or consciously done. I think it's just a factor of making sure that we can have enough of a range to rate the players relative to one another. Niin, siis puhuen kokonaisuuksista, mutta ei yksityiskohtaisista ominaisuuksista. Niissä ei ole mitään suhteellisuutta toisiinsa näiden liigojen välillä. Paitsi siis tietysti Pohjois-Amerikan liigojen välillä, mutta
I remember some news when NHL 13 was launching and you overhauled the rating system from 12 to 13. But now, like, comparing to how good the overalls were in NHL 12, like, I have even this demonstrated here. It's, the average was for top 30, it was 90.6. So for the chart, it would be like down here. So the overalls have risen way higher than they were in NHL 12. Have you reconsidered some kind of a new overhaul of the overall system, for example, NHL 18, for example? We'll continue. I think we'll continue to reevaluate. I think every single year we reevaluate our rating systems along with all the features in our game and sort of the execution of it, and take the feedback from fans and make the changes as we see necessary. You said that you have a lot of leagues and you try to do them all relatively to one another, and still what I think is that it's one of the problems that the makers, there are a lot of them from different leagues, because the makers of the ratings are different than Jay Malloy, then those makers from all around Europe maybe don't understand the way that Malloy wants to evaluate players. And that's why there are differences in their stats balance. For example, Sweden Hockey League being up. They are much like the same level as AHL, I'd say. Do you agree? Ballpark. Probably in the ballpark. But you have to remember, I guess, with the ratings, so we'll sit with the people doing our ratings and walk through our expectations and sort of our philosophy that we want people to take into consideration when they're doing the ratings based on the new features that we're putting in the game or the new ratings that we're adding. Because we have different people doing the ratings, you know, if the five of us were to do ratings, we'd come up with different ratings. Niin, mutta silti vaikka siellä on niitä eri tekijöitä, ne voi antaa se oman mielipiteensä, mutta ne kaikki ominaisuudet voi suhteuttaa toistensa suhteen silleen niin kuin järkevästi, että siellä ei ole mitään semmoisia jatkuvuuseroita siellä joukossa. Once we get the ratings back, it's then our job, not the job of the people that are helping us with the ratings, to make sure that the balance is correct and the relativity is correct. So that piece is on us, because everyone's going to have slightly different interpretations of what they value when they put the numbers in there, and what a 83 slapshot means to them. It's going to be slightly different for every person doing the ratings, right? Niinpä! Totta kai siinä on vähän semmoisia erilaisia merkityseroja, että mitä 83 lämärivoima tarkoittaa jollekin tietylle henkilölle, mutta se voidaan suhteuttaa siten, että se toisen henkilön näkökulma siihen 83 saadaan sitten sen 83 kanssa suhteutettua sitten näiden muiden tekijöiden kanssa. Muuttamalla niiden kaikkien pelaajien siitä samasta liigasta niiden yksityiskohtaisia ominaisuuksia täsmäämään esimerkiksi AHL-pelaajien kanssa, koska AHL ja SM-liiga on melkein samantasoisia liigoja. Siellä on pieniä eroja, totta kai, mutta ne tulee etenkin siitä, että millainen se roolitasapaino on siinä liigassa. AHL:ssä nyt on enemmän vielä näitä tappelijoita ja siellä on enemmän ehkä näitä rouhijoita, ja sitten liigassa on paljon enemmän tämmöisiä kahden suunnan hyökkääjiä, pelaajia ja tämmöisiä, niin voidaan suhteuttaa siihen roolimäärään, että otetaan siitä, että no, tässä on nämä AHL:n pieni otos näistä kahden suunnan hyökkäistä, suhteutetaan se tähän isoon otokseen näistä liigahyökkäistä ja levitetään ne kaikki sille alueelle, kun se on ne AHL:n kahden suunnan hyökkäjät, itten ominaisuudet, niin niiden liigapelaajien kanssa suhteutetaan samalla, että se oli niiden AHL:n kahden suunnan hyökkäjien kanssa. I'm just saying, it could be, the philosophy could be much closer to one another, like to Finnish league and Swedish league to match one another with AHL. But if you look at the in-game stats, then they are not connecting that well to one another stats-wise. That's what I've been thinking of several years now, that why is that so? Sitten mä kysyin aikaisemmin myös noista maajoukkueista, että miksi siellä on feikkipelaaja 18 pelin 21 maajoukkueesta, ja sanoin, että se on lisensointiongelma, että niillähän ei riitä, kun ei ole IIHFltä mistään niistä varsinaisista maajoukkueista lisensseitä, niin niillä ei ole tarpeeksi pelaajia niihin tiettyihin pikkumaiden joukkueisiin, niin ne pistää sinne niitä feikkipelaajia sen takia, että ne saa ne joukkueet täyteen. I already asked about the international teams, so eikä siinä mitään väärää sinänsä ole loppujen lopuksi. On se vähän tympeätä, mutta ei voi oikein mitään. So, I just gonna say that I ultimately ran out of extremely detailed questions. Ei mulla kuitenkaan niinku lähtökohtaisesti ollut enempää juttua tässä, mutta
vasta sen jälkeen, kun nämä varsinaiset kysymykset, mitä mä olen kaavailu etukäteen, niin oli päättynyt, niin sitten vasta alkoi se mielenkiintoinen juttu. I thought that was just page one. What would you think? I mean, we were talking, and I think that we all agree that you may be our most detail-oriented fan we've ever met. That, what would you think about us interviewing you? Joo, eli homma kääntyi päälailleen siten, että he haluavat haastatella minua ennen kuin minä heitä. I don't know what's gonna happen. That's part of the fun, right? Yeah. No, we would just ask you, you know, why you focus so much on the hut ratings, like what, you know, where, how you come to the formulas that you've come up with, you know, the level of detail you go into when you start asking. Eli en halua, että mä selitän niille, että miten mä sain selville ne kaavat, että millä kertoimilla ne kaikki uti alakategoriat ja tämmöiset lasketaan. Niin se meni silleen, että pelaaja muokkaus ruudusta. Otetaan sieltä joku pelaaja, pistetään statsit niin tasan silleen, että ne on just vaikka tasan joku tietty kokonaisuus, vaikka joku 45 kokonaisuus pelaaja, se on niin kuin tasan se, joku hetkinen, se ei kyllä täsmää, joku 60 kokonaisuus pelaaja, ja sitten siirretään yhden alakategorian statsia, niin kuin käsistä siirretään harrattamisia, reaktiotaitoja, syöttämistä ja kiekohallintaa edestakaisin, ja katsotaan, että kuinka monta pykälää sitä pitää siirtää, että se kokonaisuus muuttuu yhdellä. Katsotaan se kaikista näistä muista ominaisuuksista. Sitten otetaan se luku, käännetään se ympäri käänteisluvuksi ja summataan ne käänteisluvut yhteen, jaetaan ne käänteisluvut siinä kokonaiskäänteislukujen summana ja saadaan ne prosentit sille. Okay, let's start about the formulas. So, I went to the edit player screen way back in NHL 14. You may see differences from NHL 14. But, like, edit player screen, like, trying to get a player that's overall in game is exactly like something like 85.0 type or 84.99, possibly closest to that, and then trying to move up some attributes from some certain direction and see how many spots do they need for a certain attribute to change the overall, and list those numbers like a lot. And at the end, that number, how many like points for attributes? Let's say, well, defensive awareness affects a lot. For my defenseman, if you move the defensive awareness like 2 points, overall changes from that. So from 36 to 99, rest of space, although maybe 45 is usable. There's like a 50-point gap there. And from that, I calculated how many times did that 1 point move, and then I got a number, I flip it up, and then I sum it, and then I divide it for the whole cross, and there I get some kind of percentages for it. And that worked pretty well. Like, my estimated numbers were like 16.9 or 69.1. And the right answer was exactly 69 and 17. Like, for example, shooting, you have like slap shot 17%, slap shot power 17%, wrist shot accuracy 40, wrist shot power 26. I remember all the formulas. So could Rammer interview you? Well, what would you ask? I got a bunch of questions to ask you. Yeah. Well, yeah. But what's the fascination with the fascination that you have with all the stats? Tässä oli nyt se Rämmerin tärkein kysymys. Se halusi kysyä minulta, että miksi mä välitän näistä statseista niin paljon. Ihan vaan sen takia, koska ne on pelkkiä numeroita, mitkä niinku edustaa jotain, mutta ne on silti vaan pelkkiä numeroita. Vai sitten, että mitä se numero tarkoittaa niinku fysiikka, matikka, ohjelmisto, ohjelmointihömpötystä, sitten niitä numeroita, niistäkö mä välitän. Vai sitten sitä, että välitänkö mä siitä, mitä se numero on sen gameplayn kannalta, mitä se meinaa se numero sen gameplayn kannalta, niin kuin paljonko esimerkiksi 87 lämärin voima niin kuin merkkaa maininnan tunnissa, eli kuinka paljon siltä lähtee kilometrejä tunnissa tietyllä 87 lämärin voimalla suhteessa muihin, paljonko lähtee sitten vaikka 36 lämärin voimalla, paljonko lähtee 99 lämärin voimalla sitten liikkeelle ja tällaista. Niin tähän olisi mulla ollut tärkeää kyllä vastata jotain järkevää, mutta mä en oikein pystynyt, ja siinä kyllä Rämmeri meni vähän se kiinnostus siitä, että kun mä vähän niin kuin vastasin silleen, että no, välitän vaan niistä numeroista, vaikka mä tiedän myös sen vaikutuksen siihen gameplayhin, mikä näyttää siis tuolta kaavamaisena. Mutta tää oli se, missä mun olisi kyllä pitänyt olla vähän paremmin hereillä. But you care more about the numbers and the relativity of the numbers, or you care about
I can maybe ask you this on camera instead. Yeah. Dissecting the. Do you care about dissecting? Do you care about dissecting the numbers? Do you care about reverse engineering what the formulas are going to be? Like, what is your fascination with the numbers, or do you care about the impact on the numbers in terms of how they, I guess, how the ratings impact the actual experience itself, right? Because there's two things. You could say overalls have gone way up, right? On average, overalls have gone up every single year in our game. Not every game. No, in theory. But do you care more about the numbers, or do you care about what the numbers actually mean when it comes to the gameplay experience itself, right? I care about what the numbers actually mean by the players that they are representing. Because I started this, I thought about the legends. Those were my initial interests. To create legends, my own made legends to NHL games. Because I thought that the stats, like all these attributes, are a fascinating way to evaluate players in itself. And that's why I started to make my own legends and so forth, like all kinds of my own legend this cards. You should check it out. Ja tässä mä nyt sitten koitin Rammerillekin näyttää niitä mun oma tekemiä legendoja, mutta ei, Rammeri ei ollut niistä oikein kiinnostunut. Se oli kiinnostunut vaan siitä, että kiinnostikin mua jotain muu kuin vaan ne pelkät numerot niissä. There's some guys that I've made with the stats that are as accurate as they can possibly be, in my opinion. But based on what? How do you define? Like, you made a statement that they're as accurate as possible, but what does that actually mean? Right? I got stats listed from old NHL games, starting from NHL 2002. But those are just numbers on the screen. Joo, eli tossa mä yritin alkaa selittää sitä suhteellisuutta, mutta Rammer katkas mut ja se ei kyllä sitä tajunnut, että miten mä voin tehdä niin tarkkoja niistä. No, nimenomaan sillä suhteutuksella. Suhteutuksella voi tehdä vaikka mistä niin tarkkaa kuin mahdollista, mutta ei nyt mennyt ihan Rammerille asti se viesti. Kielimuuri. Right, those are just numbers. And an 87 shooting rating. Can equate to, I mean, next year we can make an 87 rating mean you have a 110 mile per hour slap shot. So the actual interpretation of the ratings do to the gameplay experience, there's two things that can move: the actual number themselves and actually what they do for the gameplay experience. Joo, eli tuossa just Rammeri tarkoitti tuota käyrää. For the gameplay, what I tested myself for exactly like speed slap shot power, what I noticed, that if you move it up like 93 plus, it wouldn't affect that much anymore. Tässä mä just sitten sanoin Rikin Rammerille sitä, että joo, kyllä mä huomasin, että jos menee niin kuin yli 93, niin se ei enää vaikuta juuri mitään. Joten tässä oli mielenkiintoista nähdä, mitä Rammeri vastaisi tähän. Mutta tässä heti tämän jälkeen, niin nyt täytyy sitten sanoa se, että kamerasta loppui akku. Elikkä varsinaista kuvamateriaalia enää tuosta haastattelusta ei enää löydy. No, kaiken virran käytin, mitä mulla oli käytettävissä siellä. Ei kyllä jäänyt sitten siltä osin mikään nyt hampaankoloon nyt sitten, vaikka tässä kyllä vähän selostusta tuleekin päälle ilman tuota videokuvaakin sitten. My opinion is like, it could be linear, like how they affect, like moving up from 94 to 95, it would affect as much in gameplay as it would in moving from 70 to 71. Would you rather see it linear? For gameplay wise, yeah, it would be easier to understand it that way. Like, talking about Hockey Ultimate Team special cards, like there's this team of the week who has like 95 slapshot power. Oh, this guy has 96 slapshot power. Niin, eli tässä kun Rammer kysyi, että no halusinko mä sitten, että se käyrä olisi sitten ihan lineaarinen, että se kulkisi niinku suoraan ylös ja alhaas, niinku se olisi suora sinällänsä, niin mä sanoin, että no siis tavallisten huttipelaajien kannalta se olisi silloin helpompi ymmärtää, miten ne statsit toimii totta kai. Niin kuin esimerkiksi se, että 93 jälkeen se ei enää vaikuta juuri mitään, niin sitäkin mä sanoin, että no, jos miettii vaikka kutin erikoiskorttiversiot, niin kuin tottuja, millä tulee olemaan varmaan niin kuin kaikki sitä, että hitotaan 99 tai tyyliä taas, niin se on vähän mun mielestä pelaajan huijaamista, sitä mä sanoin Rammerille se, että se vähän huijataan pelaajan siltä osin, että kun se ei enää vaikuta se 93 jälkeen juuri oikein mitään, niin mitä järkeä on haluta tai ostaa niin paljon niitä 99 kaikista se 99 pelaaja, kun ei se niinku vaikuta enempää kuin se, että kun se on se 93. That guy thinks that difference is like huge, 96-95, but when I know that it's not actually, like the difference between 84 and 85 is much larger gameplay-wise. So that's why it's
it's a kind of a, some sort of way, I'd say it's like a fooling a player in that way, to think that difference between 95 and 96 would be, like, I thought at first that it would be bigger, but then I researched it and I noticed that it's not, so that kind of opened my eyes a little bit to see that the difference wasn't, was not linear, so that made me personally, like, think that it's totally not worth it to get that guy who has 96 snapshot markers, basically, that has 95. What's better? It'd be marginally better, but it's better, right? Margin-wise, where was the biggest difference? Somewhere between 80 and 90, I would say. Yeah. No. Rämmäri valehteli siihen, se käytti hyväksi mun tietämättömyyttä. Isommat erot on 84 ja 92 välissä. Yksittäisen isoimman eron ollen 91 ja 92 välissä. When I create legends, I don't care about that difference. When I'm making legends, I think that the difference between 94 and 95 is great. Because relatively that's huge. In gameplay wise, those legends what I have created, 150 in 860. I never played them. I never have played with them, except few in one play. But I don't create them to play with them. I create them to just for the sake of creating them, and then I make a video about it with a commentary on them about those players, and guys like it. So that's fine. When I can provide my intelligence and abilities in that way. Especially, like for Finnish legends here in Finland. Like, I made a video where there was like my old mate Salane and some other players like Jere Lehtinen and for Vancouver, Sami Salo, Jyrki Lumme and Mika Kiprasov and those guys. I made a video about those, I made all those guys and the response was huge. But at the first I started just to do this for my own interest. That was quite a long answer. Yeah. No, siinä se aika lailla oli, mutta piti sitten vähän vielä jatkaa asiaa ja mä näytin itse herra Vancouver-fanille sitten mun oman version Trevor Lindenistä ja sitten hän saa antaa siihen oman mielipiteensä. There's my own version of Trevor Linden. Do you agree? I don't know relatively much about Linden, but because I got those stats from old NHL games, that helps me a lot. If I personally were doing the ratings, I would have his puck skills lower. Yeah, if I were doing it right now, I would have his puck skills, his shooting ratings lower, his skating a little bit lower. His physical, I'd probably leave around, I'd leave his physicality there. His defense is probably pretty good. I'd put his defense awareness higher. The exhaust maybe bump it a bit? If it would be higher, he would definitely be noted in some kind of Selke nominations and such sort. Yeah, I'd have his offensive skills and his skating lower than what you have. He was just a gritty guy, right? No siis, mutta kaiken kaikkiaan, mitä noin statsit tuossa oli Lindellillä, niin ne on suoraan suhteutettuna jostain NHL 2002 ja 08 siltä väliltä. Ja siihen aikaanhan Linden oli jo tosi vanha äijä, mutta silti jossain NHL 2002 sillä oli 88 tasoisen syöttäminen, niin... Mitäs tuohon nyt sanois? Vanhoja tekijöitä tässä seurattu vaan. No tässä vaiheessa, jos sitä puolustustietoisuutta nostaisi vielä yhdellä pykälällä, niin... Se olisi jo siellä 91 kohdalla, mikä meinaa sitä, että se olisi pitänyt olla CERC-kandidaatti melkein joka vuosi, koska NHL 16 siinä oli semmoinen raja, mutta mä ymmärrän, jos Rämmeri ymmärsi sen NHL 17 kannalta jo tuossa vaiheessa. Plus sitten vielä se, että jos se olisi nostanut yhdellä pykälästä, niin kokonaisuus olisi noussut tuossa diassa yli 90 ihan tuohon 91 saakka. Mutta silti niin kuin 90-luvulla niin Linden oli oikeassa laidassa pelatessaan, siis ennen kuin se pelasi sentterinä, niin sehän oli ihan niin kuin liigan... melkeinpä siellä tähtipelaajatasossa. Niin kun kutsuja tuli Kanadan maajoukkueisiin esimerkiksi, niin se kertoo jo jostain. Siis EM-kisoihin, kun siis Kanada Cupiin ja olympialaisiin. 98 Nagano olympialaisissa Linden oli ohittanut jo huippuvuotensa, mutta se silti pääsi siihen Kanadan jengiin mukaan. Ja teki esimerkiksi välierässä Tsekkiä vastaan, niin Kanada ainoa maalinkin vielä siihen päälle. Sitten tässä vaiheessa herra Christopher Ring tuli keskeyttämään, ja heillä oli jotain muuta asiaa Rämmerille ja kumppaneille, niin siihen se oikeastaan päättyi. Thanks for taking one for the team too, by the way. Hotels, I appreciate that. I'll play. 10 minutes of practice. Niin sitten mä sanoinkin siinä, että tässä on nyt mennyt yli tunti yli aikaa, mutta mitäs sillä väliä? Over an hour overtime. Incredible, man. Incredible. Thank you. Thanks for coming by. Good work. Thank you. I had a great time.
Good. Good. You did too. Sen kun se päättyi, niin sitten mä siellä oikeastaan aina kauan viipynyt, about vajaa puoli tuntia vielä sen jälkeen. Kehäsin kaikki kamani siitä nurkkapöydästä sitten veks. Menin sitten kattelemaan, kun hetken päästä olin käynyt vessassa ja tulin takaisin, niin Rämmeri oli aloittamassa peliä Hansulinhoa vastaan. Ja taas kun mä oon nyt tässä videoaikana kertoillut siitä, että miten Hansulinho jyräs näitä muita edustajia tai vieraita, ketä siellä paikan päällä oli, niin miten käy, kun Hansulinho kai ekaa kertaa, mä en tiedä oliko se toinen kerta mahdollisesti, mutta ekaa kertaa pelaa Rämmeriä pelin päätuottajaa vastaan. Tulisiko samanlaiset lumierot olemaan? Ja mä katsoin ton melkein koko pelin siinä, niin voin kyllä sanoa, että se oli kyllä jotain ihan ihmeellistä. Rämmeri jotenkin vältti täydellisen nöyryksen. Vaikkakin Hansulinho varmasti pelasi varmaan vähän puolivalolla siinä. Niin, ottelu päättyy vain 6-3 Hansulinholle. Rämmeri teki 3 maalia ja mä kattelin niitä maaleja silleen, että mitä ihmeen maaleja noi on, että ne ei ollut niinku silleen PM-iä, ei ne ollut, kun mä katsoin niitä, mutta niissä oli jotain semmoista outoa, että musta vähän tuntuu, että Rämmeri ties, mitä se oli tekemässä, että sillä on jotain semmosia omia pikkujippoja, miten se voi käyttää tuossa, kun se tietää, miten se peli toimii, että minne sen pitää vetää tai jotain. Sitten niin se matsin jälkeen, niin Hansulinho alkoi pelaa Kwongin kanssa, ja Rämmeri meni jonnekin Evanin kanssa, ja mä ajattelin, että nyt on kyllä mun aika lähteä, että mä en enää tee täällä oikein mitään. Niin menin sitten ottaa yhteiskuvat Rämmeriä sitten Evanin kanssa tosta noin. Evan otti noi kuvat. Ja sitten tässä tuli vielä valitettavasti selfie vielä näiden kahden muun jätkän kanssa siihen päälle. Ja sitten mä sanoin siinä vielä loppuun viimeisinä sanoina, että olisi niinku tosi tavoitteellista mulle, että pääsis niinku vaikuttamaan sen pelin näihin esimerkiksi liigapelaajien reitingeihin ja sitten sankareiden ja legendojen reittingeihin, mitä siinä pelissä on. Ilmaisin tän ihan niinku avoimesti siinä. Sitten vielä viimeisenä sanoin Rämmerille ja Evanille siinä. Ja sitten se Evan oli silleen, että niin, että tiiä, vaikka jos se olisikin mahdollista vielä joskus tulevaisuudessa, että mikä sun koko nimi sitten olikaan? Ja sitten mä kerroin sen niinku jenkkiaksentilla ja tälleen, että mikä se olikaan, niin sitten se oli silleen, okay, we'll keep that in mind. Sitten se oli siinä ja siitä sitten morotusta vielä Kwongin kanssa ja Hansulinhon kanssa tuli vielä käteltyä myös siinä ja sitten ovella vielä Minnan kanssa viimeiset sanat ja poistuin rakennuksesta. Kello oli about melkein 5. Ja tässä vaiheessa muuta loppui myös tuosta facecamin kamerasta muisti, jotenka ei enempää hölötyksiä sitten edes kuvamateriaalilla tässä ihan loppuun, mutta ei siinä oikeastaan ollut enää muuta. Mä nappasin sieltä jääkaapista vielä yhden limsan ja sitten marssin ulos ja lähdin kävelemään rautatieasemalle ja siitä bussilla sitten kotiin. Se oli siinä 5 bussi. About siinä vähän pintaa, vähän alle, vähän yli. Oli kyllä niin järkyttävä nälkä kuitenkin siinä, kun ei ollut mitään syönyt niinku 6 tuntia about muuta kuin se yhden kakkupalan, niin kyllä piti sortua ja pistäytyä mäkkäriin hakemaan muutama eurojuusto. Eka kerta kyllä, kun olin käynyt mäkkärissä varmaan 1,5 vuoteen aina. Sitä on kyllä ihan totta, en ole kyllä käynyt. Mutta tässä kun ei tuota muistia enää ole jäljellä, niin en mä kyllä keksi tähän mitään semmoista ytimekästä lopetusta, niin päätetään vaan tästä tältä erää. Se oli se lehdistötilaisuus. 5,5 tuntia mä siellä olin, varmaan pitempään kuin kukaan muu vieras, ja kyllä tuli kokemuksia ja tietoa aika paljon hankittua sieltä. Mut se tästä tältä erää näkemiin, ja seuraavaa tämmöstä vastaavaa erikoisvideoa kyllä varmaan saa odottaa aika pitkään, koska tää nyt oli niin erityistilaisuus kyllä mulle ainakin, niin saa siitä niinku ikuistettua ne muistot tähän videoon aika lailla kokonaisuudessaan. Lopas.